Ja se on taas Taakan tai. Tervetuloa Taakan uunituoreen kauden jaksoon numero 3. Kyllä, se on 3. Sä kolmas kerta toden sanoo. Täh? Sä veit aloituksen. Kiva. Hienoa. Vihdoinkin. Sä usein aloitat meidän radiot, niin jos mä nyt aloitan yhden kerran tämän podin. Sä voit aloittaa tämän jatkossa ihan hyvin. Ai ai, nyt koska joku kertoo, että meni huuruun. Joo, joku kertoo, että meni huuruun. Heti alussa riita. Tänään on sporttinen jakso, Tuomas, hei. Alkulämppä, the warm-up-osio. Vähän mietin, että oliko liian kuiva uutisviikko meidän kentällä. Mut kun me yritetään nyt ajaa tätä segmenttiä sisään. Ei luovuta. Ei luovuta. Eli meidän ajatus oli se, että ennen kuin jotain vierasta mukaan, niin aina käsitellään jotain hip-hop ja yleisestikin ehkä musa maailmaa, viihde maailmaa käsittelevää aihetta. Mutta meillä on jotain sanottavaa. Niin, mutta kehno uutisviikko on ollut. Amerikassa Game haastoi Eminemin battleen, tai on kuulemma dissi tulossa. Nythän on niinku kaksi kaveria, joista mä pidän tosi paljon, mutta onhan toi nyt silti mun mielestä. Edelleen 2022 mun mielestä toi on ammatillinen, mikä se on, harakiri. Itsemurha. Niin. Rituaalinen itsemurha. Ammatillinen itsemurha haastaa Mr. Mathers, mutta samaan hengenvetoon, niin Game, joka uutta albumia valmistelee, niin lukeutuu meidän molempien suosikkiartisteihin ja molemmat taitaa odottaa levyä, niin onko tämä nyt sitten, en mä sano, että Game on pudonnut pelistä, mutta eipä ole ollut mitenkään kaikkea huulillakaan, niin onko tämä promootiotemppu. Tulee nimittäin ainakin puhetta ja näkyvyyttä, jos no siis Eminemin perään. Totta kai se on promootio. Oletko seurannut siis miksi? Mun mielestä se alkoi tuossa, niin kun se oli Noren Drink Champsis vieraana. Ja eli kännissä on taas tämäkin. Siellä tuli puhetta tuosta ja siitä sitten alkoi niin kun spekulaatio. Ja nyt oli sanonut sitten jossain Just Blazin haastattelussa, että ei voi battlea 50, koska 50 ei osaa enää räpätä, niin sitten okay. Pitää battleta Eminemin kanssa. Ja tietenkin se on promootiotempo, ainahan Game promoo, mutta musta on aika hauskaa, että sillä kumminkin nyt oli Easy Kanyen kanssa, joka ilmeisesti, no se tuli Dondalla, mutta mun käsittääkseni se oli jonkun Gamein biisi, mihin Kanye tuli, niin se kumminkin voitaisiin luokitella jonkinlaista esimerkiksi hitiksi. Eli Game on saanut annoksen Kanyea ja mennyt hulluuteen. Mutta toisaalta Game ei ole ikinä hävinnyt yhtään sen battleä. No se on kumminkin ihan ansiokkaasti niin kuin aikoinaan mitellyt muiden räppäreiden kanssa. Ja se oli musta freesi, että ei ollut tämä niin kuin nykyaikana vallitseva biiffikulttuuri, että ei ole mitään tuommoista niin kuin fyysisen väkivallan uhkaa, ihan vaan rap battle. Ja musta, no täytyy sanoa, että odotan. Niin, ja musta niin kuin ihan kulttuurillisesta näkökulmasta niin meidän pitäisi lopettaa niin kuin battlejen kutsumista biiffeiksi. Koska ne on kaksi eri asiaa. Ne on aivan kaksi eri asiaa. Niin, Joo. No ei siinä. Voitte laittaa kommenttikentän kotkat. Voi nyt sitten riidellä tämän meidän puolesta, että kumpi tulee viemään. Game vai Eminem, niin sitten me otetaan popcornia ja katsotaan, mihin keskustelu menee. Niinpä. Ja siis molemmillahan on kova track record battlessä, mutta mä itse asiassa vedän varmaan epäsuositun mielipiteen ja sanon, että jos me katsotaan niinku albumeita, niin Gameilla on enemmän parempia albumeita kuin Eminemillä. No kyllä mäkin samaa mieltä on. Niinku huomattavan paljon enemmän hyviä kokonaisuuksia. On niinku, jos me puhutaan niinku pelkästään räppiteknisistä asioista, niin joo, Eminem on maailman paras. Niin, mutta joo, itse asiassa kun sanoit noin, niin mun mielestä ehkä Eminemillä on, niin se oli musta niinku monta vuotta, kun mä en tykännyt niistä sen oma tekemistä biiteistä yhtään. Ja paljon on hukattu. Hukattu mun mielestä. Ja se ei ole tehnyt hyvää etsikkoaikaa. Ja se ei ole tehnyt hyvää levyä sitten ton Recoveryn. Nyt levyäkin on jo niin paljon, että niin, mutta ei sitten hyvää levyä, niin kuin mun mielestä hyvää, siinä on hyviä biisejä ja hyviä versejä, mutta hyvää albumikokonaisuutta niin ei ole näkynyt. Niin, toisaalta, niin. Ja Game taas on musta niin kuin kokonaisuuksien mestari kyllä. Että. Jännä, miten se kanavoituu nyt sitten, jos battleämään ruvetaan. Niin. Molemmilla on aika paljon kredittejä ja jos numeroillakin haluaa pelata, niin ei se Game ihan ohkasella ole sielläkään. Että tietysti vaikea haastaa Eminemia tossa, mutta mestareita kumpainenkin. Kyllä, kyllä tästä Suomea ja Suomen musamaailmaa kohuttautuneeseen. Mestarit kohuun. Brändikiista. Brändikiista. Älkää nyt laittako
kiinni taakkaa, kun puhutaan vähän aikaa iskelmätähdistä. Joo, joo. Koska tämä olisi ihan rinnasteinen, tämä voisi tapahtua myös meidän räppikentälläkin, mutta siis ansioituneet leidit, Elinora, Vesala, Vartiainen, Kaija K. ja... Siinä ne oli. Ja, eikö ollut muita? Elinora, Vesala, Vartiainen, Kaija K. Siinäkö se oli? Neljähän nyt. Selvä. No niin, lähdössä kiertueelle, joka herätti sitten närää, koska se oli alun perin nimetty Mestarit Areenalla kiertueeksi. Ja tämähän nyt sitten aiheuttaa suomalaisessa musiikin kuluttajassa vahvan muistijäljen Mestarit Areenalle konseptiin, jossa siis oli Pepe Wilberg, edesmennyt Kirka, Hector, edesmennyt Pave. Ja nelikko siis sekin. Nelikko, joo, kyllä. Miksi mä yritän viidettä saada? Ja nyt sä yrität saada joku koriskentän lisän tähän. Aina viisikkojen puolella. Niin tästä nyt sitten eri pura, koska Hector ja Pepe sydämistyivät kovasti niin kuin ajatellen, että nimi ja brändi on heidän. Ja jos mä en väärin nyt sitten tätä ymmärtänyt, niin ilmeisesti Warner Music on ostanutkin tämän brändin jossain vaiheessa, mutta ilmeisesti mestareilta itseltään ei ole kysytty tästä. Niin siinä kai se niin kuin jutun niin kuin juuri oli, että he eivät olleet tietoisia eikä heiltä ollut kysytty. Ja kokevat sen sitten niin, että nyt ryöstetään heiltä. Ja oishan toi vähän niin kuin, mä ymmärrän sen, että jos yhtäkkiä me tässä Kauhasen kanssa oltais plänäämässä Profeetat -kiertuetta, niin jos Tiihosta ja Laihoa vähän se ärsyttäisi, niin mä ymmärtäisin kyllä sen, että eihän meillä räppäreillä baittaamisessa ole sijaa, niin ei kai saa baitata tuollakaan. Mutta mä en noista lakikuvioista ja oikeuksista oikein tiedä, mutta huvittavaa ja harmittavaa tässä ton homman seuraamisessa oli se, että siitä vedettiin niin kuin välittömästi joku keskustelu, onko pippelit vai pimpit. Että nyt sitten on ihan kauheata, kun nämä akat meni käyttämään näiden kansanrakastamien mestareitten nimeä ja sitten tehtiin joku niin kuin, että ja sitten taas, että jos kritisoit tätä muuvia, niin sitten olet taas puolestasi naisvihaaja. Ja kaikki nettikeskustelun upeat korona-ajan ja piikkien ja piikittömyyksien keskustelut, niin saivat taas nyt niin kuin vettä myllyä ihan samalla lailla. Joo, ja tuossa kun mä luin jotain tämmöisiä mielipidekirjoituksia, kolumneja tuosta, että mitkä oli kirjoitettu just sillä kulmalla, että nyt kritisoidaan sitä, että ovat naisia, mutta ainakaan mä en nähnyt missään sitä kritiikkiä, että kyse olisi siitä, että naiset ei voisi olla eikä mestareita. Eikä varmasti Hector ja Pepe tarkoittaneet sydämistyessään sitä, että nämä muijat nyt vei meidän nimen. Niin, vaan ihan sama, olisiko ne ollut niin kuin... Niin, jos me tehtäisiin nyt Mestarit Areenalla niin, kiertuen, olisi niin... Olisi varmaan suuttunut ihan niin, yhtä lailla. Ei varmaan lähtisi. Mutta ylipäänsä tosi makea juttu, että daamit lähtee rundaamaan ja annan ison hatunnoston siitä, että artistit keskenään olivat nyt isompia kuin tämä asia ja saivat keskusteltua. Ja he vaihtoivat sen nimen, mä en muista mikä se nyt oli. Eikö se on Mestarit pelkästään? Niin pelkästään Mestarit, kyllä. Niin. Ja siis olisi se nyt vielä kornimpaa, se olisi ollut, jos se olisi niin kuin väkisin pitänyt olla sitten joku Mestarittaret. Ja niin kuin niin, mutta olihan silloinkin aikana, niin kuin eka oli Mestarit Areena, niin Leidit lavalla oli silloin. Kyllä. Ja niin kuin... Ehkä itselle tuli ehkä se ajatus tuosta, että mä oon muutenkin vähän kaikkea tuollaista kierrätystä vastaan. Joo, ymmärrän. Kun tuntuu, että miksi pitää aina kaivaa joku... Ja kaikki tulee aina takaisin. Kaivaa joku niin kuin vanha juttu naftaliinista, tehdä se uudestaan sen sijaan, että tehtäisiin jotain uutta. Niin kyllä mä luulen, että noinkin et isolla... Koska, mutta silloin se tulee aina olemaan alaviite. Siis se, että nyt niin. Eka oli Mestarit Areenalla ja nyt tulisi sitten tämä uusi Mestarit Areenalla juttu. Niin se olisi siltikin niin kuin vaan niin vähän ehkä sieltä. Jotenkin pystyisin ehkä jopa sanomaan, että onko vähän dissaavaa, ettei tälle hienolle kavalkaadille taiteilijoita niin kuin ole pystytty keksimään niin kuin omaa. Et miksi se piti elvyttää niin kuin sieltä. Et mun mielestä on hieno kattaus suomalaisia
menestyneitä daameja, niin eikö omaa nimeä pysty markkinointiosastoa keksimään. Että vähän niin kuin outoa, mutta pääasia, että saadaan taas rundata ja toivottavasti menee Hector ja Pepe sinne vetää jonkun fiiti. No, näinpä. Mutta mut kaiken näköistä vatvontaa ja tota, semmoiset terveiset, että ei varasteta. Niin. Ja enemmän uusia juttuja, vähemmän no. vanhojen asioiden uudelleen tekemistä. Mutta me ei Tuomas nyt niinku venhota. Ei. Vellota. Vanhassa. Tuli sananmuunnos vahingossa. Me mennään tänään kohti uutta ja suurella mielenkiinnolla. Ja nyt kun ollaan lämpätty, niin mennään itse asiaan ja otetaan viikon vieras sisään. Nuori ja lupaava, niin pitkä, että löi otsansa tuohon tota ovenkarmiin sisään tullessaan. Tervetuloa, Kosti! Joo. Joo. Tiedätkö, Kosti, että sä oot tosi toivottu vieras ja nyt sä viimein oot siinä. Kiva kuulla. Kiva olla täällä. Siellä on kommenttikentän hirmut, niin moneen otteeseen huutanut, että nyt se Kosti siihen sohvalle. Ja tosi makea juttu, että sulla on ura on mun mielestä kiito radalla hyvällä vauhdilla, mutta sulla selkeästi alkaa olla kova ja äänekäs following tuolla, joo, että taakan sohvaa tyrkytetään. Niin miltä se tuntuu? No, kyllä se hyvältä tuntuu ja ollut kyllä niin kuin aika hullu silleen just nähdä, että on niin kuin paljon supporttia, jengi laittaa viestejä, jakaa biisejä silleen, että on kyllä tosi kiitollinen ja luen kyllä paljon kommentteja ja viestejä, mulle tulee paljon, niin on siistiä kyllä silleen aina kelaa, että niin kuin joku laittaa jostain, en tiedä, toiselta puolelta Suomea silleen, että ne rokkaa tai mun biisiä jossain bileissä on silleen, että mitä ihmettä. Tiedätkö silleen, tää on kuitenkin aika nopea tullut, että silleen niin kuin, että joo, toi on siistiä kyllä, että on kyllä kiitollinen. Joo, se on siis niin kuin tosi nopeasti ja se on tän mä oon itse miettinyt tän ajan periaatteessa niin kuin hyvä ja huono puoli on se, että sä voit lyödä läpi tosi nopeasti ilman mitään vuosien Niin mutta se on hyvä toisaalta, että se on niinku luonnollinen silleen. Niin. Mä en ole saanut vielä sellaista jotka megahittiä, mikä on mun mielestä vaan hyvä silleen, että niinku se on luonnollinen, se nousee pikkuhiljaa, että joka kerta kun mä droppaan, niin se on niinku vähän isompi tiekko ja tulee aina jengi löytää, niin se on kiva tiekko. Niin. Joo, ja se on tosi terve. Joo, se on terve. Sehän on se pahin tilanne, että sä saat ekan biisi, on tiekko Spotify ykkönen, ja sit se on niinku kauheat odotukset tiekko, ja kelaa, että sä et ole ehtinyt edes keikkaa vetää, ja sit sä oot jossain blokkien päälavalla, niin se on aika kova paikka. Se on aika kova paikka. Sitten jengi ei tajua sitä, tiedätkö, että niin kuin silleen just on käynyt sääliksi tuossa, kun on niin kuin muutamia ihmisiä, kelle on tämä käynyt, ja niin kuin se on aika paha. Silleen jengi ei tajua, että se on niin kuin voi olla aika kova paikka. Tähän mä olin menossakin, että niin kuin tämän ajan toinen kääntöpuoli, että sä voit nopeasti ilman sitä vuosien just niin kuin grindia ilmaskeikoiltavalla niin kuin nousta, mutta sitten myös sä voit saada niin kuin yhtä nopeasti se yhden hitin, ja sitten kukaan ei puhu susta enää 3 kuukauden jälkeen, niinpä, koska tulee seuraava. Niin toihan on tosi jees. Että se on luonnollinen aina paras. No, ja tossa voi olla, niin kuin asiat menee nyt hyvin ja rakennat just nimenomaan näin, niin kuin sulla on käynyt, niin sitten sulla on yhä enemmän ja enemmän sit tukea ja massaa siellä ja ihmisiä, jotka toivoo, että sit se hitti sieltä tulee. Versus se, että vittu mikä yhden hiti, ja kuka toi jo, ja mistä toi niin kuin tuli. Se on hyvä, että sit sä oot the name they know, ja sit sut palkitaan sille megahitillä, niin menköön se näin päin sun kohdalla. Joo, ja se on niinku, kyllä ne on niinku biisit, kun mitä mä oon ne julkaissutkin aina, niinku se järjestysajoitus, niin on vähän just silleen, että esim. Niinku nytkin mulla on niinku tässä niinku yksi semmonen biisi, mikä mä näen, että vois niinku olla silleen niinku enemmän koko kansa ja tai semmonen, mutta en mä niinku halua droppaa sitä, tiedätkö, nyt silleen, että mulla on niinku tulee erilaisia, ja niinku mä droppaan sen sit myöhemmin, kun mä näen, että oikea aika, tiedätkö, että se on niinku ajoitus on myös tärkeä artisteilla niinku noissa biiseissä, että jep, että mitä droppaa ja milloin, tiedätkö, että kyllä mä oon aina miettinyt sitä just, että esim. David Jonesin jälkeen just, tiedätkö, jengi miettii, että niinku kaksi kysymystä silleen, että pystyykö tämä ja toistaan tämä, tiedätkö, tuo energia, ja sitten toinen kysymys, että onko siellä mitään muuta. No mä droppasin Move ja Mission, tiedätkö, eli missä mennään vielä kovempaa huudolla, ja sitten taas toinen biisi niinku ihan päinvastainen, että niinku vedetään sitä herkkää puolta. Niin siinä niinku, et, ja sitten sen jälkeen taas jengi miettii, että okei, kumpaan suuntaan nyt tulee, niin tulee Robben, joka on taas ihan eri, tiedätkö. Et niinku se on niinku tärkeä, tiedäkö, pitää miettiä aina, että pitää niinku lukea silleen, tunnustella tilannetta, mitä jengi kaipaa, mitä jengi odottaa, mitä jengi puhuu. Että moni sanoo, tiedäkö, että mä yliajattelen asioita aina, ja sit mä oon silleen, että en mä nyt tiedä. Niinku,
täytyy muistaa, tiedätkö, kun mitä monet artistit ei tajua, että Suomikin on sille iso maa, täällä on ihan erilainen niin kuin kulttuuri ja meininki jossain Helsingissä versus jossain Pohjois-Suomessa, tiedätkö. Joku stadin artisti ei välttämättä tajua sitä, että, niin kuin, että mitä ne pohjoisessa kelaa, että mikä on fresh, tiedätkö. Sitten pohjoisessa ne ei taas tajua, että mikä täällä stadissa on fresh, tiedätkö. Ja sitten enkä mä meinaa sitä, että sun pitäisi niin kuin yrittää, tiedätkö, miellyttää kaikkia. Että se on hyvä, että tekee sitä, mitä itse haluaa, niin mä oon tehnytkin. Mutta sitten aina voi välillä miettiä silleen, että, tiedätkö, että joku juttu, että mikä on täällä näiden äijän mielessä fresh, niin sitten ei ole välttämättä noiden mielestä, että niin kuin pitää tunteet, tiedätkö, niin kuin tunnustella just sitä tilaa ja tilannetta. Eiku toihan on just toi, että niin kuin täällä klassisesti on ollut vähän se, että stadis menee tietyt jutut ja maakunnissa on ihan eri kulttuuri. Niinpä, ja sitten maakunnissa ei ymmärretä oikein sit sitä, että miten jotkut jutut toimii kaupungeissa ja toisinpäin. Ja jopa vähän ylen katsotaan. Niin. Ja se on ehkä enemmän niin kuin stadilaisjuttua, että ollaan vähän, että noin on noita maakunta-artisteja. No on silleen, mutta yleensä taas ne, ketkä tuo maakunnissa, jos mietitään, että Helsinki versus koko muu Suomi, niin se koko muu Suomi on aika paljon isompi. Niin, ja, joo, jengi tajus sitä. Ja se, että jos sä oot iso jossain pääkaupunkiseudulla, niin ihan siistii. Sä voit vetää sun kiertua polkupyörällä. Niin. Mutta niin siinäkin on se. Mutta toi on hauska, että sä sanoit, että noin, koska niin kuin, että se on niin kuin klisee, koska siis fakta on se, että jokainen artisti sanoo ne mitä tahansa, niin kyllä ne miettii noita juttuja, ne funtsii ja jokainen haluaa, että se biisi lähtee. Ja sitten kuitenkin jengi on se, että mä teen vaan omaa juttua, enkä mä mietin mitä muut siitä. Kyllähän mietit. Kyllä kaikki miettii sitä. Mutta siis musta tuntuu, että Tampere on aika hyvällä niin kun, tiedätkö, sijainnilla silleen. Niin kun mä oon saanut paljon tiedätkö, just nähdä niin kun eri puolia, että sielläkin on näitä niin kun, tosi tällaisia niin kun enemmän stadihenkisiä. Sitten mä tunnen stadista jengiä just. Mutta sitten mulla on paljon tiedätkö, frendejä, joilla ei olisi niin kun IG, tiedätkö, silleen. Ja niin kun, silleen, tiedätkö, ei niitä kiinnosta joku pukeutuminen. Ja, tai ne edes kuuntele räppiä, ne kuuntele kasarihittejä, tiedätkö. Ja mä oon silleen, ja mä bondaan niiden kanssa hyvin, tiedätkö. Me puhutaan jostain ihan muusta. Ja sitten, että niin kuin, mä oon niin kuin nähnyt tosi paljon silleen, niin kuin erilaisia ihmisiä. Ja just niin kuin, kun mulla on niin kuin, just joku kaksi frendiä, tiedätkö, jotka on molemmat mulle hyviä frendejä, mutta ne ei voisi ikinä hengaa keskenään, tiedätkö. Ja sitten, kun mä vaikka puhun niiden kanssa tai musiikista tai mistä vaan, niin niillä on, niin, no, ajattelee niin eri lailla, tiedätkö. Että niiden mielestä tämä on fresh, näiden mielestä tämä on fresh. Ja sitten se on niinku matana sille taking notes, tiedätkö? Että joo, niinku. Mutta tuo on tosi hyvä, koska siis sä voit olla joku huippumuodikas street smart pääkaupunkiseudun tyyppi ja olla helvetin hyväkin siinä, mitä tekee. Mutta jos täysin niinku ylen katsoo sen leikillisesti sanoen, mä en halua nyt dissaa ketään mutta jos et junttikansa, niin jos sulla ei ole ollenkaan sormipulssilla niinku vaikka sinne junttien puolelle, niin sit se on vähän huono tapa tehdä pitkää uraa, koska sitten at the end of the day, NS juntit maksaa sun palkan, jos sun käy niin hyvin, että tää homma vie sut tekee leipää tonne maakuntiin, niin sit se homma ei vaan lennä, jos sulla ei ole tuntemusta aidan molemmilta puolin. Hieno kuulla, että ajattelet noin. Siellähän ne keikat tehdään kuitenkin, keikalla ne rahat tehdään sit kuitenkin. Mutta niitä ei ole liikaa oikeasti niitä artisteja, joita prisseitataan joka paikassa, tiedätkö. Et se on monesti aika silleen keskittyneistä, tiedätkö, että stadissa ne fiilaa tota enemmän. Ja sitten taas jossain maakunnassa joku toinen artisti voi olla, niinku, en mä tässä ehkä ala name droppailemaan, mutta on niinku selkeästi sellaisia artisteja, tiedätkö. Et on niinku joitain muutamia, sit niinku, tai on niitä nyt enemmän kuin muutama, mutta musta tuntuu, että niinku no jos ajatellaan vaikka joku Masa on silleen, ehkä musta tuntuu niin kuin eniten semmoinen appreciate, niin kuin, että siitä appreciate on joka paikassa Suomea. Mutta se on niin hyvä räppäri, niin se sai sen, musta tuntuu, että se sai sillä, että jos sä digaat räpistäis vähän silleen, että sä tajuut, mitä on hyvä räppääminen, niin se on niin hyvä siinä. Ja sitten kuitenkin se veti sen niin hyvin, sen, tiedätkö, että mä reppaan Landeen mun J-Studies-homman, niin se teki sitten tosi helposti lähestyttävän, myös Studissa. Niinpä. Että ja kumminkin, niin kuin Helsingissäkin on kauheasti jengiä, jotka on muuttanut. Niin on, tiedätkö, jengi muuttaa muualta ja rileittaa niihin ajatuksiin sitten. Tiedätkö, mitä se räppäisi jostain liikenneruhkista ja muuta. Ne on helposti samastuttavia ajatuksia. Niin sehän siinä on. Niin, kyllä. Ja mutta eikö silloin kun sä teit Tiihosen kanssa? Niin teillähän oli ollut pitkään niin kuin koko muu Suomi ihan lukossa ennen kuin stadin eka loppuun myyty keikka. Joo, siis kyllä. Tämä oli
oli niitä pitkälti yli 100 keikan vuosia sieltä, niin kuin yökerhohomma oli niin, kuin niin hallus ja vielä niin kuin, että koko kansan cheekkiin oli vielä tosi paljon matkaa siinä vaiheessa, mutta että niin kuin, että sitten oli, baarit oli lukossa maakunnissa nimenomaan. Mutta Stadista ei ollut keikkaa ikinä. Ja... Ei, ei. Ja muistan, kun silloin puhuttiinkin vähän, että kaikki oli vähän sitä, että joku lahtelainen. Jep, kyllä. Meni, ihan, meni sit ihan hyvin. Joo, kyllä se tuntuu olevan monesti vähän silleen Stadi vs. Loppusuomi, tiedäkö. Joo, ja sitten se on ihan kummin päin sen vaan katsoa, niin se on aika pelottava ajatus musta vaikka just nuorelle artistille, että sulla on liikaa selän taputtajia siellä, missä oot. Ja niin kuin NS-haippi. Mm. Ja sitten lähdetkin kokeilemaan johonkin tuonne muualle ja tyhjä taloja. Mitäs vittu, etteikö tämä mun homma toiminutkaan ollenkaan. Et mä luulin, että I'm the big deal. Jep. Et jännää hommaa. Mut toi on hauska, kun jossain Spotify siitä softastakin näkee, tiedätkö, että missä sua kuunnellaan silleen eniten. Että siitäkin pystyy katsoa. Et siinä on varmaan aika iso ero jollain artisteilla. Ja sitten näkee myös, että onko miehiä vai naisia. Mut mä en tiedä, miten paljon toi paikkakuntajuttu pitää paikkansa. Koska mä oon monen siis kollegan kanssa vertaillut niitä ja tuntuu, että kaikilla on eniten kuuntelijoita just pääkaupunkiseudulla. Joo, siis totta kai enemmän tilejä. Mutta onko niinku suhteellisesti suhteutettu? Niin, mutta sitten kuitenkin niinku valtaosalla on, niinku silleen, jos miettii tälleen, että sä meet keikalle ja jalkaudut jonnekin, niin silti eniten rakkautta tulee Stadin ulkopuolella, vaikka täällä mukaan sua kuunnellaan eniten. Niin mä en tiedä, miten paikkansa pitävä toi Spotifyn niinku aluejuttu on. Vai merkkaaksi jengi vaan jotenkin? No, Stadissa voi olla toksisempaa jengiä sille louki. Ei vaan, en tiedä. Mutta siis, niin, mutta tota on kyllä kuullut just silleen, mutta en mä tiedä. No, joo. No, mutta mehän toivotaan vaan ainoastaan, että Kosti onnistuu pomppimaan aidan kummallakin puolella. Mieluusti potkaisee se aidan paskaksi. Niin, siis se on turha aita. Aivan vitun turha muuri. Täysin. Mutta hei, yksi... Miksi sä oot siinä just tänään? Yksi tärkeimmistä asioista siihen, että istuit siihen sohvaan, on uusi sinkku Holy One ulkona tänään. Onneksi kyllä, olkoon. Kiitos paljon. Onnea. Kiitos paljon. Kiitos. Oli pitkä projekti. No, meillä oli onni kuulla biisi jopa ennakkoon. Kiitos siitä. Aina koska tämähän aina ei ole suora lähetys, niin kyllä olemme kuulleet biisin. Ja haluttaisiin tietysti repiä sinkku auki. Auki tässä jengi. Jos ei ole vielä kuullut, niin haastiksen jälkeen sitten menette kuuntelemaan, mutta minkälainen träkki on Holy One? Aika niinku semmoinen kova tempone, energinen, vähän kuullaan taas erityylistä meikäläistä. Siinä mennään selkeästi niinku flow edellä, tiedätkö, energia edellä. Oli hienoa, nopeata juttua useassa. Että ei ole semmoinen niinku super diippi, lyyrinen niinku mestariteos, mutta... Niinku se oli toi itse asiassa hauska, kun monestihan niinku ihmiset luulee, että mulle vaikka joku missio tai ryhtiliike on ollut vaikeampi kirjoittaa. Ja sitten oikeasti se fakta on se, että noi Robbenit ja Holy Oneit on paljon vaikeampi, tiedätkö, kun se flow on niin vaikea. Tiedätkö, että suomen kieli ei oikein taitu siihen ja niinku täytyy tehdä tosi paljon kompromisseja ja niinku kieliopillisestikin täytyy niinku tehdä vähän kaiken maailman konnan koukkuja, tiedätkö, ja tälleen, ja se niinku vaikeuttaa sitä kirjoitusprosessia tosi paljon, mutta sitten kun mä teen joku ryhtiliike, tiedätkö, 100 tempo, semmoinen hidas, niihin voi kirjoittaa niitä multiriimejä vaikka kuin paljon, tiedätkö, ja niinku sitä storya. Ja ne on niinku tosi helppoja kirjoittaa sillä, kun mä vaan niinku skriivaan ja ne menee siihen biittiin. Mutta sitten kun tämä Holy One, tiedätkö, kun sä tykität niin nopea ja se flow on semmoinen niinku eksoottinen, niin se on aika vaikea heittää sinne, tiedätkö, sellaisia storyja. Niinku mun mielestä joku Robbenin kaltainen biisikään esimerkiksi ei niinku siihen edes sovi sitten semmoinen. Ja kun mä vaan otin tämän puheeksi, kun just niinku on huomannut, kun ihmiset paljon vaikka saattaa kommentoida Robbeni just, että niinku, mitä tämä äijä jauhaa, tiedätkö, ei tässä ole mitään järkeä tässä, mikä biisin idea oli, tiedätkö, tälleen. Niin se idea oli, tiedätkö, se, niinku, se vibe, se niinku, meininki, tiedätkö, että sitten niinku, on erikseen niitä, niinku, mä tykkään tehdä myös niinku, niitä storytelling-biisejä, mutta sitten ne ei aina kohtaa, niinku, että sitten niinku, pitää mennä vähän sen biisin tunnelman mukaan, ja niinku, että Holy One oli selkeästi, niinku, oli just tämmöinen enemmän, että niinku, mentiin energia flow edellä, ja selkeästi ei kiinnosta olla yksiulotteinen artisti, joka tekee vaan yhtä juttua. Toi on musta upeaa. Mä haluan tehdä erilaisia, joo. Kun musta tuntuu, että kuulijat ei melkein ikinä aina tajua tätä, että ne olettaa, että sä oot, niin kuin, meet johonkin lokeroon ja pysyt siellä. Niin. Vaikka se on niin kuin, mun mielestä, sä oot ollut sen takia yksi mielenkiintoisempi uusia tyyppejä, koska sulla on
tosi niin kuin monipuolisia juttuja. Siellä on niitä flow-juttuja, missä on vaan kyse energiasta ja fiiliksestä, ja sitten on niitä biisejä, missä on okei, tässä on fokus selkeästi tässä sisällössä ja tekstissä. Joo, totta kai, kun se on kiva. Niin kuin itse mäkin välillä, niin kuin, välillä on semmoinen vibe, että okei, nyt on kiva kuunnella, tiedätkö, jotain suomiräppäriä, jolla on niin kuin helvetin hyviä tekstejä, niin kuin kiva kuunnella, mutta sitten taas niin kuin suurimmaksi, jos mä kuuntelen, tiedätkö, jotain Moradia tai Cabo Plazano Italiasta, Espanjasta, en mä tajua sanakaan. Mutta se vibe, se flow on tiedätkö, niin sairas, että mä vaan fiilaan niin paljon. Ja tota, mun mielestä se on niin kuin tärkein elementti biisissä, mutta sitten on niitä päiviä, tiedätkö, että niin kuin on kiva kuunnella just jotain, tiedätkö, IB tai jotain muuta sillä, että sä haluat kuunnella niitä tekstejä. Niin sitten mä haluan totta kai itsekin tehdä vibein mukaan, että niin kuin välillä on kiva, tiedätkö, kertoa vähän jotain ja sitten välillä on vaan niin kuin kiva tehdä semmoinen hullu bangeri, tiedätkö, silleen. Mut niin kuin mä tykkään tehdä erilaisia. Hyvä. Ja se ei edes aina mene silleen, niin kuin, että mikä moodi, että okei, nyt mä kirjoitan tällaisen tai mä kirjoitan tollaisen, vaan monesti niin kuin, kun mä menen aina niin kuin sille yleensä biitti edellä, että kun biitti tulee, niin sit mä niin kuin mietin, että minkälainen vibe tähän natsaa. Että. No se ryhtiliike, mä en tiedä kuinka moni on kuullut, mutta ne, jotka on kuullut, niin se oli ainakin se oli sellainen, niin kuin, että tämmöinen perinteisellä tavalla, että mä niin kuin kirjoitin sen tekstin niin kuin ilman biittiä. Okay. Ja mä niin kuin, sen mä niin kuin tiesin, että on niin kuin, sit mä vaietin tiedäkö satatempoisen biitin ja niin kuin tota, niin kuin sitten vähän niin kuin totta kai niin kuin fiksailin ja niin kuin mukautin sen siihen, mutta se oli niin kuin semmoinen simppeli. Että. Ja, sit niin kuin, et, ja siinä niin kuin ei sitten niin kuin flow vaihdu niin usein ja tälleen, että se on, niin kuin, se on helppo kirjoittaa, mutta toi, esimerkiksi toi Holy One, tiedäkö, niin kuin koko ajan vaihtuu flow ja niin kuin on, välillä tykitetään ja muuta, niin ne on vaikeet, tiedäkö, silleen. Eikä ne mun mielestä ole sitten siinä ne niin kuin jokut multiriimit niin kuin sellaisessa niin kuin olennaisessa osassa, että tuoksi ne sitten loppupelissä mitään lisäarvoa siihen, niin. Mutta näähän on mielipidekysymyksiä. Niinhän ne on. Mutta sen takia mä just myös teen monenlaista musaa, että joku äijä saattaa vihaa mun muuviita, tiedätkö, mutta sitten se filaa missio. Joo, musta tuntuu, että tuo on aika niinku pelkkä suomirap-juttu, että me mietitään teknisyys multiriimien kautta. Joo. Koska se on vähän konservatiivinen ajatus. Niin, koska siis enemmänhän teknisyys, tai yhtä lailla teknisyys on sitä, että miten sä flowaat ja miten sä switchaat ja miten sä niinku klaaraat sen biitin. Nimenomaan, just näin. Niin se on myös ihan yhtä niin kuin teknistä, että jos sä räppäät aina samalla flowlla ja vaikka sulla olisi kuinka niin kuin multiriimeä, niin ei se nyt tee susta välttämättä kauhean teknistä. Nimenomaan, niin. Joo. Mutta toki ihan henkilökohtainen preferenssijuttuhan se on, että jos niin kuin jos mennään vaikka tolleen kovaa, niin kuin Holy Oneissa mennään, niin kyllä se mun mielestä niin kuin sujuvuutta ja tekee sit niin kuin vielä makeamman kuunnella, jos siellä vähän on pitkääkin riimiä kuitenkin. No kyllä mä heitin siihen pari. Kyllä mä pari heitin. Mä tykkään, mä oon multiriimimies, mutta Kyllä mä pari multiriimiä teidän fajojen mieliksi heitin siihen. Joo, mutta ei siis, ja se on just aina, mä sanonkin, että mä en tarvi paljon, mutta jos mä näen tai siis kuulen artistilta, että hei, että kyllä siellä hiffataan, niin se ei oikeastaan riittääkin. Vähän kun väläyttää, niin se on jo tyytyväinen. Mutta siis toi on hauska, kun mähän silloin, kun mä niinku aloittelin kirjoittaa niinku silloin 5 vuotta sitten, kun mä niinku kirjoitin tosi paljon, niin mähän tein silloin niinku vaan biisejä, että siinä on pelkkään multiriimiä. Siinä oli niinku koko lause rimmas silleen, että oli jokaisessa vähintään triplariin. Kun urheilu sekin. Joo, ja sitten niinku mä vaan jossain vaiheessa mietin, kun mä tein niitä biisejä, että niinku, vittu, nämä on kaikki ihan paskoja biisejä. Et näissä on hyvät riimit, mutta ne vaan niinku ei kuulostanut hyvältä, koska mä menin lyriikka edellä. Sitten mä jossain vaiheessa niinku tajusin, että se flow on tärkeä, että se pysyy sulavana. Että jos sinne on chanssi laittaa sit se multiriimi, niin sitten mä laitan. Mutta että jos sit ei mene, niin sit niinku ei voi mitään. Että täytyy niinku aina mennä just sen vibin mukaan, että tsekkaa se tilanne. Mutta mun mielestä niinku lähtökohtaisesti yleensä on se niinku flow ja vibe tärkein. Mutta sitten on erikseen niitä hitaampia biisejä, missä sitten, koska jos sä teet taas hitaan biisi, ryhtiliike tai biisi, jos siinä olisi taas niinku ihan niinku nonsense lyriikat, niin sit se ei olisi fresh, tiedätkö? Että niinku sit tollasissa pitää olla niinku taas. Että se on niinku just se biitin mukaan, tiedätkö? Niin ja se että kyllä nyt tuohon multiriimiin, meillä on vitsillä kaveriporukasta 2005 ongelma, kun silloin niin kuin multiriimit oli se juttu. Ja just tavallaan se, että niin kuin, vaikka sä rimmaisit kuinka hyvin, niin ei se sitten tee yhtään parempaa biisiä. Voi jopa huonontaa sitä, jos menee liikaa riimit edellä, silleen, nyt on pakko saada tietysti tämä. Välillä on hauskaa nähdä, kun TikTokissa on niin paljon tiedätkö, tällaisia räppäreitä, jotka himassa tekee, tiedätkö, ja sinne niin tykittää niitä tuplariimejä ja multiriimejä. Ja
sitten ne, niin kuin ne kokee monesti, että niin kuin, tai ja kommenteissakin monet niin kuin, että kokee silleen, että sä oot paljon skillimpi, tai että mä oon paljon skillimpi, tai että niin kuin se äijä, joka tekee niitä, on paljon skillimpi kuin nää, jotka on täällä ylhäällä, tiedätkö? Nyt paljon parempi kuin toi X-artisti tai toi. Niin. Mutta sitten niin kuin, siinä on se, että monesti kun mä niin kuin, taas tunnen niitä artisteja, jotka on täällä ylhäällä, niin se ei ole siitäkin, että ne ei osaisi, vaan ne on itsekin tehnyt sitä jos vuosia sitten, mutta ne on vähän niin kuin ennäs kasvanut yli siitä. Ja tai silleen, että niitä ei välttämättä niin paljon kiinnosta, että niin kuin, ei kannata mennä siihen harhaluuloon, että jos joku äijä ei kirjoita niin kuin supermultiriimeen, niin se ei, niin kuin aina, tai että se ei tietäisi niistä, ei. Tai se ei osaisi. Se ei aina ole siitäkin. Se voi olla siitäkin, mutta ei aina. Et monesti se on silleen, että kaikki ei vaan niin paljon kiinnosta, ja tiedätkö, silleen, ne tykkää siitä vibeista. Että niin kuin, kyllä tuo niin kuin on paljon sellaisia äijiäkin, jotka on oikeasti supertaitavia, niin kuin, myös niin kuin NS-teknisiä, vaikka niin kuin, fanit ei tiedä sitä, koska ne ei vaan tee sellaista. Että... Ei, se on vähän semmoinen kans niin kuin musta biisinkirjoitusasia, että ehkä tässä näillä kilsoilla, niin kun on joskus käynyt sen, niin kun mä oon just sitä ikäpolven ja Kapa kanssa, että me ollaan väännetty niitä multiriimejä niin ihan tajuttoman paljon silloin, kun ne oli oikeasti uusi asia. Yeah, yeah. Niin sitten kun sä rupeat enemmän keskittyä siihen, että mikä on niin kuin biisin kirjoittamista, eikä sitä, että mä kirjoitan mahdollisimman teknisen versen tai riimiteknisen versen, niin ne jää sivuosaan, että jos siellä tulee semmoinen kohta, että tähän voi ne droppaa, niin silloin ne laittaa sinne. Yep. Mutta se, että niinku se biisi ratkaisee ja huomattavasti niinku ainakin niinku, oma mielipide on ollut se, että se on huomattavasti vaikeampaa kirjoittaa hyvä simppeli biisi kuin vaikea vaikka 32 baarin tekninen versio. Joo. Ja sitten on myös niitä artisteja, niin kuin joku Ibe ja Pyhimys, tiedätkö, jotka ei taas niin kuin tee juurikaan niin kuin tuplarimeen, multirimeen, mutta silti kaikki niin kuin, tiedätkö, pitää niitä suurina kirjoittajina. Ja ne onkin, tiedätkö, niillä on vaan sitten, niin on vaan tosi älykkäitä ja niin kuin hienoja, tiedätkö, vertauskuvia ja kaksoismerkityksiä ja tälleen. Ja mäkin taas on ehkä enemmän tota type, niin kuin tämä fiila on monesti sitä just, että niin kuin, tai mulle lainissa voi olla just niin kuin tärkeämpi se, että siinä on joku niin kuin siisti niin kuin läppä tai kaksoismerkitys, mieluummin kuin sitten se väkisin jängetty multiriimi. Mutta bonarihan on tietysti, jos saat kaikki. Mutta kyllä niinku niitä scoutataan, että sitten kun on se tilanne ja se menee sopivasti siihen, niin totta kai mä laitan sen siihen. Mut jos ei mene, kun sitten niinku voi tulla vaan niinku tavut vastaan. Et joku sanoo, siinä on liian monta tavua, tiedätkö. Et se ei vaan niinku, jos mä haluan äänkeä sen siihen, niin se flow kusee isosti. Et niinku, et Suomessakin on paljon pitkiä monitavuisia sanoja. Ne on monesti vaikeita ja silleen niin kuin laittaa sellaisen nopeeseen hyvän flow, että niin kuin sitä jengi aina tajuu. Englannissahan se on helpompi, kun on niin kuin, no, lyhyitä sanoja, se pystyy yhdistelemään niitä helpommin. Niin, että joo, mutta it is what it is, mutta toisaalta eihän niin kuin joku, ihmiset, jotka ei tee räppiä, niin eihän nyt voikaan se silleen tietää. Niin kuin, että, niin kuin, eihän ne, kun ei ne ole ikin kokeillut silleen. Niin kuin, että, niin kuin, sehän on aina se, että... Niin kuin, että eihän me tiedetä, niin kuin, en mäkään tiedä jostain, niin kuin, jos me katsotaan leffoja silleen, että se näyttää helpolta, mikä siellä sit taustalla on. Tiedätkö, että, niin, ja siis se... Harva asia on tiedätkö, mustavalkoista silleen. Niin, melkein mikään ei niin, ole. Niin, että... Joo, ja kyllä se on mun niin kuin, tärkeitä niin kuin, aha-elämyksiä silleen, niin kuin, kuitenkin muistaa se, että se on hyvin, hyvin pieni murto-osa, ketkä meidän musaa tuolla niin kuin, luukuttaa, ketkä niitä tolleen analysoivat. Että sitten niitä harrastajia ja tekijöitä, että sitten on ehkä jotenkin... Itelläni se on ollut ennen kaikkea niin kuin itteeni varten, että mä saan itselleni jotain wow-elämyksiä, että vitsi kun keksin siistin tähän. Ja sitten niin kuin jollain tasolla teille kollegoille silleen, että mä tiedän, että siellä on ne tyypit, jotka sitten ehkä arvostaa, että mä heitin tonne tollaisen. Mutta silleen... Klassista räppärismiä, laitan pop-biisiin tai sinkkuun, laitan sinne muutaman multiriimin. Terveisiä kavereille. Joo, kollegoille, että kato, kyllä, still got it. Joo, mutta mun mielestä siis paras tilannehan on just, että jos sä pystyt heittämään taitavia juttuja sinne ja viesti silti välittyy, niin silloinhan se on iso onnistuminen. Mut nyt vähän rönsyiltiin, koska siitä Holy Oneistaan meidän piti jauhaa, mutta tää oli ihan hyvä. Tää meni tänne ja se oli selkeästi tärkeä juttu. Piti kysyä sitä, että minkälaiselta tiimiltä on syntynyt, kuka siellä on biitissä. Joo, siis se on mun ja Aition yhdessä tehty biitti, että ollaan sitä hierottu tosi kauan ja niin kuin Discordissa just tehty niin kuin, että rumpuja ja sitä loopia ja tälleen säädetty ja pitsailtu ja muokattu moneen kertaan. Ja siinä miksauksessa oli aika iso duuni, että tuosta varmaan joku 30 demoa silleen tehty. Että niin kuin ollut aika kiva. Joo, ollut silleen niin kuin aika kiva projekti. Että ihan kiva saada se vihdoinkin pihalle ja
Nyt kuvattiin video Johanneksen kanssa tuttuun tapaan. Oltiin Hotel Campissa, rulettipöytä siellä ja siitä tuli ihan hauska setti. Se on ensimmäinen biisi mun albumilta, että albumi on sitten tulossa syksyllä. Ja joo, että se on aika biisi. Se on niinku, ei ole ihan, mulla on niinku albumissa tietty teema silleen, tiedätkö, ja se tulee olemaan tietyn tyylistä. Ja no toi on vähän sinne päin, mutta ei ihan sitä, että toi on vähän silleen rajamailla, että niinku just, että haluanko mä ottaa tosi albumiin, mutta kyllä mä sen varmaan otan, että kyllä mä kuitenkin siitä biisistä tykkään. Sain no, mä yritän eka sinkku albumilta. Älä nyt paketta. Se on nyt albumi, sanoit se. Joo. No, nyt. Se on hyvä, tosi hyvä biisi. Joo, no, kiitos, kiva kuulla. Joo, se on, toi oli ehkä oikeasti siis mun vaikein biisi tehdä. Et niinku, okay. Et toi oli vaikein biisi kyllä tehdä, että mä äänitin tota aika kauan. Ja se ei niinku ollut siitäkin, että niinku, että ne nopeat kohdat olisi ollut jotenkin vaikea räppää esim. Vaan niinku pikemminkin ongelma oli siinä, että sai sen niinku nopeasti räppäämisen ja muut kuulostaa tosi hyvältä ja niinku sellaiselta rennolta, luontevalta. Koska no se on tosi hyvä. Monesti, tiedätkö, kun jengi tykittää, niin sitten se on niinku sellaista, tiedätkö, se kuulostaa sellaiselta väkisin yrittämiseltä. Tiedätkö, että se on se taito, että sä onnistut saamaan kuulostaa sen niinku samaan aikaan uskottavalta, mutta vaivattomalta. Niin se on se niinku key, tiedätkö, ja tossa biisissä oli aika vaikea. Ja no, nyt se on vihdoin saatu ja oikeasti tosi jees saada pihalle. Tässä on ollut nyt hetki taukoa, mutta musa on kyllä tehty tosi paljon, että tässä on nyt niinku tänä vuonna on tulossa tosi paljon, silleen niinku tosi paljon musaa, että nyt on ollut vähän niinku silloin calm before the storm. Ootsä keikkailemaan vielä päässyt? Joo, mä oon 4 keikkaa vetänyt silleen, että ei ihan liikaa, mutta pikkuhiljaa nyt alkaa olemaan, että nyt on tässä kuussa 3 ja hyvä. Ensi kuussa 4-5 tälleen. Okei. Okay. Minkälainen sun keikkanippu on? No mulla on toi... No mä en nyt tiedä, mikä sen DJ-nimi on, kun se vaihtuu joka kerta, mutta nuori Nassari on ollut, sanotaan nyt näin, niin se on ollut mun DJ tossa, mun homeboy Tampereelta. Ja nytten on ainakin tulos yksi tuplaaja mun friendi. Katsotaan, että miten toimii. Niin Messi ainakin nyt fiilistelee ja vähän tuplaa hype maniksi tälleen, katsotaan. Mut joo, se on nyt silleen, että aika niinku lasten kengissä vielä, että niinku nyt toistoi sisään, että koitetaan saa biisin stemmoi paremmiksi ja niinku suunniteltu sitä keikkasettiä, että ollut mutta toistoja vaan niinku kaikessa muussakin. Yep. Ollut kyllä kiva, ollut jengi ihan hyvin keikoilla ja ollut kyllä siisti nähdä, että niinku jengi on tullut silleen tsekkailemaan ja vaibailemaan ja on kyllä ollut. Onko ne ollut baareja ne keikat vai jotain? Joo, eventtejä? No siis mulla oli Williamin levyjulkkareissa mun eka keikka, niin kun mä olin lämpää sitten. No sit oli Jyväskylässä baari, sit oli, no Tampereella oli YO tällaisia niin baari, mutta se on niin semmoinen, no siinä oli Jambo ja Mad Boy oli. Okay. Ja nyt oli sitten Stadissa toi kulttitapahtuma, mistä tiedätkö, se energiajuoma näittekö sitä, niin siellä siis jengi vaan niin istui ja seisoi, tiedätkö, ja mähän venin siellä sitten kaikki muut, tiedätkö, just niin kuin, silleen räppäs aika chillisti silleen, tiedätkö, kun ei siellä jengin tiedätkö, ollut silleen kädet ilmasta, ei se dokat, se oli sunnuntai, niin yeah. Sitten mä menin siihen muuviita, tiedätkö, ihan täysin, ja kaikki katsoivat, että mikä tää äijä on, onko täällä kaikki hyvin, tiedätkö, mutta mä olin silleen, tiedätkö, se oli jotenkin tosi awkward, tiedätkö, silleen, kun mä vaan huusin siellä ihan täysin, että jopa se on Destro, ja kaikki vaan katsoivat silleen puhelimen räppäin, että mikä tää juttu on. No niitä tulee, voin kertoa. Mutta mä olin silleen, että ihan sama, silleen, ainakin jäi mieleen niille, että mikä tää kaveri oli. Ja niukaapa sano, noita. Noita tulee. Niin, erilaisia tilaisuuksia. Ei haittaa. Mitä pitempään tekee, niin sitä hassumpia kissaristiä, niin sitä välillä päätyy esiintyä. Jokainen keikka ei ole se, mitä alkaa kuvittelemaan, kun tekee, että tämä on tämä meininki, niin se on välillä aika karu todellisuus vastassa. On, ja sitten on niinku syytä kuitenkin muistaa se, että tilaisuuden luonne määrittelee niin paljon sit ihmisen käytöstä. Et suomalainen on aika nihkeä sitten siinä firmapileissä, lähtee bounssaa, jos ei ole holi alla. Ja se ei välttämättä niinku tarkoita, että vaikka ne olisi vähän ujona siellä vilkuilissa, räpläilissä puhelinta, ne saattaa fiilata. Joo. Ja sitten ne lähettää sulle perään viestin, että hienosti vedit, vaikka oli vähän niinku nihkeä saatanan venemessut. Niin mullahan oli siis mä just mietin, että vedäks mä nyt tässä niinku missioa ja ryhtiliikettä silleen iisisti, helppo päki, nopea vai. Mutta mä olin silleen, ihan sama, kyllä mä tykkään vetää sen movin, tiedätkö, se on niinku semmoinen mun mielestä aika uniikki keikkabiisi. Niin siinä mä venin sen sitten vaan täysin siinä. Se on oikein. Mä olin silleen, ihan sama. Hei, vielä piti tuosta uudesta sinkusta kysyä se, että
mitä sä niin kuin siltä haluisit tai mitä sä ajattelit, että mitä vaikutat tosi suunnittelevalta kaverilta, niin miksi se tulee just nyt ja mitä sä haluisit, että se sulle tekee? No, no se on mun mielestä niin kuin taas uudenlainen. Et, no ensinnäkin niin kuin ihan tempo 155, mulla ei ole yhtäkään tollaista biisiä. Flow on semmoinen, mitä ei ole ollut mulla. Et mulla on sitten taas niin kuin esimerkiksi kesäksi jo niin kuin suunniteltu niin kuin biisi, mikä on todennäköisesti tulee olemaan aika kova. Mutta sitten se olisi esimerkiksi tähän hetkeen ollut ehkä kuitenkin vähän sellaista niin kuin se flowlla niin vähän perinteisempää kostia, että nyt on vähän niin kuin silleen taas, koska nyt on ollut just niin kuin uusi vuosikat on tässä 4 kuukautta mennyt, jengi vähän varmaan miettii, että millä se nyt tulee, niin nyt on taas vähän uudenlaista, että mun mielestä ainakin tämä on tollaisella flowlla ennen vetänyt ja tota, mä tiedän, se oli mun mielestä leija biisi, että mä ajattelin, että en mä sitten niin kuin sen enempää niin kuin, se tuli vastaan toi aihio ja tota, mun mielestä se nyt oli paras näissä, mitä on tehty tyyli, ehkä ne ainakin omalla tavalla ne pistin pihalle. Ja toi video niin oli silleen, mä halusin tuon videon, tollasen videon, mulla oli toi kämpin, toi rulettimeininki ollut tiedätkö, mielessä jo pidemmän aikaa, niin mun mielestä se niinku istui tohon biisin niinku teemaan silleen aika kivasti. No niin. Tota. Video me ei olekaan vielä nähty. Joo, no te tuutte näkemään. Mennään katsomaan. We gonna see. Ja te menette kans katsomaan. Niin. Kosti. Sä oot tamperelainen ja sporttihenkinen kaveri ja kyllä, kyllä. Sut on kiinnitetty edellisten vieraidemme IVG:n PME-levyyhtiölle, mutta pystyn tunnustamaan, että itse ainakin henkilökohtaisesti niin en mä paljon susta mitään tiedä ja uusi nuori artisti haastateltavana tässä, niin kyllä mä tupi mun mielestä mennään nyt Kostin taustatarinaan. Mennään. Kyllä meidän tarvii vähän tietää, että mistä sä tuut ja mikä sä oikein oot. Niin millainen story sulla on ollut tähän asti Tampereelta suomalaiselle musakentälle yhdeksi puhutuimmista nuorista toivoista? Voidaan mennä ihan vaikka lapsuuteen, jos tahot, että minkälaiset taustat sulla on? No joo, siis no matka on ollut sille aika pitkä, että monihan luulee, että niin kuin Jäätä suonissa oli mun eka biisi, mutta niin kuin ei, asia ei ole kyllä näin. Että mä aloittelin rapin teon 6 vuotta sitten about. Ja oot ollut silloin? Mä oon nyt 23, mä olin 27. Aivan siis 17. 17, Niin tota silloin jo innostuttiin, tehtiin eka tämmönen perinteinen tarina, tehtiin Friendien Kalabal biisi, tiedätkö, ja sitten niin kuin meitsi innostui siitä ja aloin sitten kirjoittelemaan ihan helvetisti ja niin kuin oikeasti silleen, että koko ajan. Ja sitten yritettiin etsiä jotain paikkaa, missä voisi vähän äänittää ja no yhdellä tota kaverilla oli sitten joku mikki ja siellä vähän tota duunailtiin ja mä niinku tota muut, ei siinä niinku muut sit niinku oikein niinku, että mä olin aika yksin sen jutun kaa, tiedätkö, et ei siinä niinku muut mitään räppäilyä, et ei ollut sellaista yhteisöä just, että tota mä olin vaan niin silleen niinku silleen, mä olin ollut semmonen äijä, tiedätkö, että kun mä löydän yhden jutun, mikä mä kiinnostaa, niin mä en tee mitään muuta, sillä mä teen vaan sitä. Niin tota, joo, mä innostuin, sit mä muutin heti siinä 18-vuotiaan omilleen ja mä hommasin sit sinne mikin ja tota, siellä me sitten ääniteltiin, sit siinä pari frendiä hyppäs messiin ja kans niinku siellä oltiin paljon ja freestylattiin ja tehtiin biisejä, mä kirjoittelin ja silloin me tehtiin biisejä paljon 17-19-vuotiaana ja mut jo ei ne ollu silleen kummosia biisejä, että mä olin ihan hyvä kirjoittaa, mut niinku ei ne ollu silleen niinku hirveen hyviä, kyllä niitä laitettiin johonkin SoundCloudia tälleen ja tota ei se oikein lähtenyt silleen ja ihan syystäkin ja tota sit se homma vähän jäi, sano vaan. Teit sä silloinkin samalla nimellä jo, vai? Joo, Kosti. Ja tota, nytten, sit mä pidin niinku pari vuotta breikkiä, että mä en oikeastaan tehnyt mitään, niinku, että mä silleen tota, ehkä pari kertaa vuodessa äänitin jotain, että mulla oli se mikki kuitenkin. Ja. No sitten tota, 2020 syksyllä, niin mä aloin sit taas jostain syystä vähän äänittelee ja sit mä aina lähetin mun friendille tota, Snapissa tota, kuvasin koneen kautta, tiedätkö, kun mä olin jotain äänitellyt, että mitä mieltä. Se oli rehellinen ja se oli aina silleen, niin kuin sanoi suoraan. Sitten mä lähettelin niitä ja sitten se oli silleen, okei, okay, joo. Sitten Jäätä suonissa oli eka silleen, että okei, okay, nyt soundaa hyvältä. Ja sitten mä sen tein ja se oli niin kuin eka biisi, minkä mä tein niin kuin 3 vuoteen. Ja niin kuin, tota, sen mä sitten julkaisin ja tai niin kuin tein silleen loppuun. Niin kuin, että, ja tota, seuraava biisi, minkä mä teinkin, oli jo David Jones. Et vaikka filmi tuli sitä ennen, mutta David Jones oli niin kuin mun toka biisi, minkä mä niin kuin tein 3 vuoteen. Ja tota, no siitä eteenpäin sitten mä oon tehnyt niin kuin superaktiivisesti koko ajan duunannut.
Mutta joo, tuossa niinku, että millainen mä oon itse niinku tosi simppeli äijä ollut, että aina, että mua on niinku kiinnostanut vaan lähinnä urheilu ja luovat jutut. Ei oikeastaan mikään muu silleen, että niinku, totta kai välillä on ollut jotain eri kiinnostuksen kohteita, mutta niinku, kyllä ne on aina siihen on niinku jollain tavalla niinku palautunut ne hommat ja tota, niinku, ei sitä oikein voi kieltää, tai ei koira karvoistaan pääse. Et, ne on edelleenkin vahvasti läsnä elämässä ja tota, joo, silleen, että niinku, edelleen mun elämä on vaan lähinnä sitä, että niinku, mä vaan teen musaa ja niinku, käyn salilla ja syö joka päivä samat ruuat ja joka aamu sama kaurapuuro ja kananmunat. Ja, et silleen ei voi sanoa, että niinku sanoa, että, tosi tutulti just. Joo, että mä en ole silleen niinku, ehkä mikään hedonisti sellaisessa sanon perinteisessä merkityksessä. Enemmänkin just niinku suorittaja vähän silleen, että mä saan niinku mielihyvää tiedä siitä, että aina kun niinku, mä teen hyvän biisin, mä onnistun jossain tai että niinku salilla tulos nousee tai junnu tiedä, kun tekee maalin futispelissä. Niinku mä oon ja sportti on aina ollut tiedä silleen ja se on kiva nyt tässä, niinku, noit voi vähän yhdistelläkin tota, musiikissa vai jos heittää vähän Robben biisiä tälleen. Niin kyllä ne on varmaan välittynyt, että urheilu on aika lähellä sydäntä mulla, mutta joo kyllä se on niinku, että luovat jutut ja urheilu, se on niinku huojaan silleen. Niinku. Pakko kysyä korisnarkomaanina, että oliko jäätä suonis D'Angelo Russellin joo. kirvottama aihe. Kyllä. Kato. Ootko korismiehi? No joo, siis mä oon nykyään, mä en ollut junnun. Mä olin sä et ole seuras pelannut? En, mä en ole seuras pelannut, että mä olin siis junnun futismiehi vahvasti. Ja mua harmittaa se, koska siis koris olisi ollut mulle paljon parempi laji, koska musta tuli just aika pitkä silleen ja se sopii mun fysiikalle paljon paremmin. Ja mä olin junnun tosi hyvä futiksessa, mutta nykyään mä oon, sit niinku, mä oon koriksessa nykyään parempi kuin futiksessa, vaikka mä oon pelannut vaan niinku pari kesää korista, koska no, mun kunto ei reilisesti vaan riitä futikseen, on niin paljon massaa, tiedätkö, ja ei ole enää niin nopea, mutta sitten taas koriksessa pärjää hyvin just fysiikalla ja vaikka ei mun heitto nyt on niinku maailman paras, mutta just ottaa niitä reboundeisia ja sitten välillä donkkaa. No, toi donkkauskin aina silleen vähän menee formin mukaan, että talvella bulkilla ei välttämättä mene, mutta sitten kesällä kireenä, niin menee taas. Joo, korista mä oon nyt niinku pari kesää pelannut silleen niinku superaktiivisesti. Hauskaa. Ja sitten käyn niinku potkiin futis paljon ja sitten niinku, sit kaikki menee, tiedäkö, beachista tai pingikseen ihan sama, että tulkaa vaan. Saa tehdä jonon. Summa, niin. Saa tulla haastamaan. Joo. Hauskaa. Mut siis joo, se kuntosali on niinku nyt kuitenkin se, kun on talvet, tiedäkö, mä pelaisin korista mielellään, mutta kun ei ole säiden puolesta oikein salli, niin sali on sitten helppo, että niinku siellä mä käyn. Eikö mene mitään harrastevuoroja? No kyllä varmasti menis, mutta niinku en mä oikein, mä ärsyttäis mennä sinne, kun mä oon niin, tiedäkö, paska. Kun silleen, tiedäkö, mä oon ollut aina, mä oon tottunut junnun, tiedäkö, kun mä olin, tiedäkö, aina niin mun joukkueen parhaimpia silleen. Ja mua aina ärsyttää, tiedäkö, että jos mä oon paska kentällä, vaikka olisi ihan sama, vaikka ne olisi jotain random äijiä, niin mulla menee hermo. Mä oon niin kilpailuhenkinen. Niin mä oon ollut silleen, että mä nyt tuossa, mä reenaan itse pari vuotta, mä reenaan jumpingia, että mä donkkaan easy. Sitten mä menen sinne, mä donkkaan niiden päälle silleen. Mut joo, että tota, mä oon ollut vähän sitä, mutta joo, kyllä niin kuin jossain vaiheessa haluaisin mennä varmasti, mutta tota, mulla on nyt niin kuin isoja tavoitteita niin kuin tuossa kehonrakennuksessa, mitä mun pitää eka niin kuin silleen saavuttaa, ja sit mä niin kuin pystyn lähteä priorisoimaan enemmän niin kuin räjähtävyysreeniä ja niin kuin jumpingia. Sä voit olla sitten semmoinen Tampereen Steven Adams, kasvatat pitkälle, niin oot vaan. Tota. Haluaisitko niin kuin esimerkiksi kavata kehonrakennuksessa? Ei, se ei mua silleen kiinnosta. Ja mulla ei kyllä rahkeet riitä, mun genetiikka ei kyllä siihen niin kuin riitä, en usko, että eikä kyllä voimankaan puolesta. Kyllä mä oon joukkueurheilija aina ollut enemmän, mutta niinku sali on niinku hyvä, että ei mua siinä kisakaan kiinnosta. Kyllä niinku aina tuommoinen joukkueurheilu siinä niinku semmoinen tosissaan tai niinku kilpailullinen, niin se on kiinnostanut, mutta enää ei siihen taida vaan riittää. Että. Mutta eikö räpissä ole tarpeeksi kilpailuhenkilöä? Joo, no tässä on siinä kyllä, tässä työtä. On kyllä. Joo. Joukkueurheilusta tulee mieleen meikäläisellä tosi olennaisena osana, mistä ihminen tulee ja mitä edustaa. Ja sä tuut sieltä Tampereelta, niin millainen merkitys sun kotikaupungilla on sulle ja sun tekemiselle? Ja jatkokysymys vielä siihen, niin tota, mä tiedän, että sä haluat puhua tästä, niin minkälainen
hoppiyhteisö Tampereella susta on tänä päivänä? No joo, kun musta niinku tuntuu nimenomaan, että siellä ei ole niinku sellaista yhteisöä, tai ainakaan mä en ole aistinut sellaista. Niin kuin mä sanoin, niin mä oon ollut aina semmoinen one man army, tiedätkö, että mä oon niinku dunannut yksin ja mä oon niinku vuosia nyt, niinku mä äänitän himassa yksin, mä äänitän, mulla ei ole mitään tuottajaa siellä, tiedätkö. Mä teen niinku kaiken yksin, mä teen ennen biitteikin, tiedätkö, yksin. Ja no nyt mä oon niinku jättänyt ne paremmille. Mä oon kyllä niinku mukana tuotannollisessa prosessissa yleensä, mutta tota, mut joo, että silleen, et en mä oikein tiedä Tampereen, että silleen siellä on Fella ja Jami Faltti. Fellakaan nyt ei ole kovin aktiivinen ollut, mutta niinku Jaminkaan ollaan oltu just niinku enemmän tekemissä, mutta ei mekään silleen niinku duuneilla hirveästi yhdessä. Et Jamikin tekee, niinku, se asuu toisella puolella Tampere, että sekin on ollut vähän samalla kuin mä, että se on tehnyt aina niinku yksin. Ja Tampereella on vähän semmoinen, no se on varmaan iso syy, miksei sieltä oikein tuu ketään, kun niinku, kyllähän se auttaisi, jos olisi yhteisö, että on niitä studioita ja on niitä tuottajia, tiedätkö, ja on niitä videonkuvaajia. Niin, mutta kun ei oikein ole, niin sitten se on vaikea, tiedätkö, ihmisille yksin silleen, okei, mä haluan tehdä musaa, silleen, mitä vittua mä teen, mihin mä menen, kellä mä soitan, tiedätkö. Tuo on ja kirittäjiä vähän, niin joo, kun, joo, nekin, siis on, silleen, nekin on tärkeitä. Että, tuo on hullu juttu. Niin, että, jos on Jyväskylässä, niin, kun sä että musa, okei, no mä tunnen jonkun Pyrytä Kidin serku, okei, no se tuntee Pyrytä Kidin, no Pyrytä Kid tuntee Masa ja Rubenin, silleen, niin se on niin kuin iisimpää, mutta sitten Tampereelle ei oikein ole tollaista. Sitten toki niin, kyllä se auttaa, tiedätkö, mä mietin just, niin kuin studies esim. Tiedätkö, no, esimerkiksi vaikka Kledos, miten se nousi, tiedätkö, että kun on, niin kuin, sulla on siinä tiimi takana, tiedätkö, yksi tekee videoita, yksi tailaa, yksi on tuottaja, yksi on malli, yksi on räppäri ja sitten on vielä fiitti, niin se on niin kuin kuuden ihmisen projekti. Niin kaikki pushaa sitä eteenpäin, tiedätkö, niin totta kai lopputulos on todennäköisesti paljon hedelmällisempi. Mutta sitten kun sä teet, niin kuin mä tein jäätä suonis yksin silleen, sitä jakoi joku mun viisi frendiä, tiedätkö, silleen, ja niin kuin, eihän sitä, niin kuin, se on paljon vaikeampi. Mutta nykyään some on niin hyvä silleen, että niin kuin kyllä niin kuin, se ei ole enää tekosyy silleen, että kyllä niin kuin, kellä vaan on chanssi, mistä vaan, vaikka jostain niin kuin Kemistä, tiedätkö, lähtee silleen, some on hyvä, mutta tota, mun pointti on siinä, että se helpottaa se yhteisö, mutta se ei ole, niin kuin, sen puuttuminen ei ole este tietyllä tapaa, se vaan vaatii kovaa mentaliteetti ja duuni, että ehkä se henkinen puoli on siinä se vaikein, mikä on varmaan monella se isoin ongelma, miksi ne saattaa kokeilla ja lopettaa tosi nopea, kun tiedätkö, jos sä Tampereella vaikka haluat räppää, sit sä teet pari biisiä, koska eihän kukaan seppä syntyessä, eihän ne biisit ole hyviä, tiedätkö, niin sitten kun ne ei lähde, tiedätkö, ja sit sä saat heti sellaisen wannabe-räppärin leiman, tiedätkö, räppärin, jaa, tää on se räppäri, jaa, sä teet sitä musaa, tiedätkö, ja sit niinku se monille se on vaikea elää, tiedätkö, se asiankaan silleen, että sä oot niinku semmoinen ns. Niinku yrität, mutta sit sä et onnistu ja kaikki pitää sua sellaisena, tiedätkö, niinku, tää on se, joka haluaa olla cheekki, tiedätkö, kuka toi luulee olevansa tälleen. Et se vaatii sellaista niinku päättäväisyyttä silleen, että fuck noin muuta, ja tiedätkö, sillä mä duunaan vaan, että niinku, se on varmasti se isoin syy, miksi sieltä ei niinku tällä hetkellä tule, tai puhumattakaan mistään muusta, että kyllähän se on tosi keskittynyt niinku Stadiin ja Jyväskylään ja on totta kai sitten niinku muutamia, jossain Lahdessa tulee just jengiä. Siellähän oli ennen ainakin aktiivisempi, mutta tota, et joo, se on vaikea kyllä, mutta niinku nykyään just niinku mäkin olen kaikki mun biisit tehnyt mun himas yksi, jos silleen. Et niinku, ei se ole este, että sen pystyy tekemään kyllä, mutta mäkin olen kato opetellut käyttää noita kaikki Logickia ja mä niinku osaan tiedän noin, miten niitä käytetään biittejä ja miksellä, mä tiedän sen. Mutta siinä on mennyt, että niinku mä sanoin, että 5-6 vuotta ollut silleen, niinku, ja vaikka mä en ole sitä koko aikaa tehnyt, oli niinku breikki, niin kyllä mä niinku kuitenkin silloinkin tosi aktiivisesti niinku seurasin, ja silloin mä esimerkiksi yritin tehdä enemmän biittejä, ja niinku kattelin jotain YouTube-tutoriaaleja silleen, niinku, miten tehdä biittejä, kyllä mä niinku aina ollut silleen niinku läsnä. Ja tota, niin, mutta se on jotenkin ikävää, että se on niinku, koska niinku toi on jotenkin eri asia verrattuna sporttiin, että jos sä pelataan kiekkoa, tiedätkö, niin ei kukaan ole silleen, että joo, kuka sä olet tällaisen, kun Teemu Selänne, tiedätkö. Mutta sitten kun sä yrität tehdä räppiä, niin sä oot niin kaikki on silleen, että oletko sä olisi joku cheek, tiedätkö, silleen. Että, niin, se on hauskaa, miten toi on kanssa muuttunut tietenkin, että silloin kun itse oltiin samassa asemassa, kun ei ollut tavallaan, niin Raptori oli se juttu niin kuin ennen. Silloin oli varmaan vielä oudompi just niin kuin ylipäänsä. Ja ei ollut somea, että sekin niin kuin pieni, vaikka mäkin olen Porvoosta, niin se pieni yhteisö, mikä meillä sitten oli niin kuin omassa porukassa, niin sehän se, niin kuin ei varmaan ilman sitä, niin kuin, en usko, että kukaan siitä porukasta, jotka edelleenkin on aktiivisia, niin olisi koskaan jatkanut sitä kohden pitkälle, jos ei siinä olisi ollut sitä niin kuin ryhmädynamiikkaa. Niin, se, on,
se on. Kyllä niin kuin Tampereella tuntuu, että niin kuin lähiöissä on tiedätkö, niin kuin sellaista niin kuin pieniä yhteisöjä. Että kyllä niin kuin meillä päinkin oli, tiedätkö, niin kuin siellä, missä mä tuun Kauksu Annala, niin sielläkin oli niin kuin on, ja on niin kuin tosi taitaviakin niin kuin räppäreitä, tiedätkö, jotka niin kuin räppää. Mutta ne on jotenkin, niin kuin, se on sellaista, niin kuin, että sitä... Se on, no se on sellaista vähän niin kuin lähiöräppiä, tiedätkö, cyphereita ja niin kuin, siellä kun homeboy tekee biittejä. Se ei ole niin, kuin niin sellaista tuotannollisesti ja muutenkaan niin sellaista, niin laadukasta. Se on vähän sellaista, niin kuin, ja se on harmi, kun siellä on niin oikeasti supertaitavia meillä päinkin just. Mutta sitten, ja sitten niillä on jotenkin tosi iso kynnys niin kuin julkaista jokin Spotify esim. Biisi. Se on vähän just semmoinen, tiedätkö, niin kuin, no kun ihmisiä, niin kuin, musta tuntuu, että vähän niin kuin pelottaa lähteä pois sit mukavuusalueelta ja niin kuin lähteä tavoittelemaan oikeasti kuuta taivaalta. Se on niin kuin helpompaa olla siellä. Niin sun homeboyden kanssa olla silleen, että no, mä vähän räppäilen tässä, tiedätkö, ja niin kuin, se on, mut se on vaikeaa, että niin kuin, kyllä se ei se mullekaan helppo ollut, just niin kuin, kun oli jo kerran yrittänyt ja flopannut, tiedätkö, ja sit niin kuin pari vuoden jälkeen droppaa jäätä sua, niin sillä mä oon ollut 2 vuotta yksi himas, vaan nähnyt jotain 2 äijää kerran kuussa, tiedätkö, silleen ollut vaan salilla, ja kukaan ei tiedä, onks mä elossa enää silleen, ja yhtäkkiä tätä jo tulee taas biisi, niin ei se helppo ollut silleen, mut mä olin vaan silleen, mitä väliä, että niin kuin, vittu, kerran meillä tämä pakko se yrittää. No sitten se homma lähti, ja nythän se sitten on cool, nythän se on sitten cool, kun sä, sit kun sä onnistut, niin sitten se on cool, tiedätkö. Mutta sitten kun sä et onnistu, niin kaikki on silleen, mikä tämä on. Et siis. Niin kuin, ja se ei edes periaatteessa liity siihen, kuin hyvä sun musa on. Moni ei välttämättä osaa arvioida sun musa ennen kuin ne näkee ne numerot, tiedätkö. Että vaikka sä tekisit syvän biisi, no esim. Jäätä sua, niin se oli hyvä esimerkki. Silleen ei se aluksi lähtenyt, ja moni oli silleen just, että tämä on paska, mikä tämä on. Mutta nyt sitten, kun tiedätkö, on niin kuin tullut muit biisejä ja niin kuin jengi fiilaa, niin nyt Jäätä Suonissakin niin kuin striimataan edelleen tosi hyvin, tiedätkö? Se on niin kuin nyt niin kuin silleen niin kuin jengi on tajunnut, että tämä olikin muuten ihan hyvä biisi silleen niin kuin, että se on niin se on kova koulu, mikä jengi pitää käydä, että niin kuin duusse ei pitää maksaa, että ei se niin kuin ei se ole helppoa. Mutta tolleen haippi toimii. Toihan niin koko se tavallaan se juttu, että ja toi on pätenyt aina kaikkea mun just mielestä. Näin, just näin. Et, niin kuin, että kun sä aloitat tekemään jotain ja jengi nauraskelee ja sitten kun sä onnistutkin sillä, niin mutta aina uskonut jäbään. Niin just tämä klassinen. Mä tein... Mut toi oli jotenkin, tuli vähän surumielinen fiilis tossa, että kyllähän toi on niin kuin ihan se on ikävää. Älyttömän tärkeä toi siis tossa, kun sä oot epävarma, on intohimonsa, haluisit tehdä jotain, mutta oot vähän siinä, että oikein tiedät, että onko tämä nyt oikea juttu ja muuta, niin sitten jos sulla on edessä pienikin yhteisö, nimenomaan, joka kuitenkin uskoo suhun ja haluaa itse ja niin kuin työntää sua ja valaa suhun uskoa, niin ei meidänkään, niin kuin, mä en taas halua kääntää itseäni tätä keskustelua, mutta meillä oli ihan helvetin hyvä se meidän Fifth Elementti siellä laissa niin kuin silloin. Ja niin kuin, sitten kun Jare tuli, niin se oli taas ihan eri levelillä tavoitteiden kanssa. Niin. Ja sitten meitä oli 2-3, jotka ajatteli vähän isommin. Ja tässä niin kuin oikeasti voisi tehdä jotain. Niin sitten Jare oli viimeinen dynamo, joka niin kuin toi ihan uutta boostia. Ja sitten me yhdessä niin kuin ruvettiin tukemaan niitä sen ambitioita ja siitä niin kuin rakentaa. Mutta eihän meistä olisi kukaan noussut, jos meillä ei olisi ollut sit nippua siinä. Mut samahan Jarella oli, että sillähän niin kyllä mä muistan niitä aikoja, kun kaikki piti Jaresta, mutta kyllähän monet sille vähän naureskeli, että Mika Lahtelainen, varsinkin stadiengi oli, että Mika Lahtelainen juntti. Ja sitten kun se alkoi menestyä, niin samat tyypit, jotka oli vuosia niin kuin vähän dumannut sitä, niin oli yhtäkkiä silleen, että aina ollut paras frendi. Mutta siis mulla on hauska, kun nyt siis oikeasti on niin kuin ihmisiä tullut sanoa mulle, että, niin kuin silleen, että mä olin ennen sun heitteri silleen. Että tiedätkö, nyt ne on niinku fanei silleen ja jengi oikeesti myöntänyt. Mä niinku respektaan tota silleen niinku, että jengi oikeesti myöntää. Joku on 2 kertaa ollut tolle ollut hauska tilanne. Enkä mä niinku, no heittaus, ne on vähän turhaa, mutta niinku ei se mun musta silloin ennen ollut mitään ihmeellistä. En mä niinku siinä mielessä niinku ihmettele, että niinku joku ei oo fiilannut silleen. Mutta toisaalta kyllä jengin pitäisi niinku tajua se, että se on asia ihan sama missä muukin. Että niinku ei Roomaakaan rakennettu päivässä silleen, että niinku mä en muista, kuka fiksua ja hän sanoi, että niin kuin, älä ikinä aliarvioi ihmistä, joka tekee progressioa. Ihan sama kuin hitaasti se tekee sitä, mutta jos se tekee, niin kuka tietää, tiedätkö, silleen, niin kuin, se on hyvin hauskaa, sanottu. Miten niin kuin, ajassa niin kuin, sä vaan pystyt, jos sä teet joka päivä jotain juttua, tiedätkö, niin pikkuhiljaa. Sama se on toi, siis sen takia mä niin kuin, fiilan sali niin paljon, koska
nykyään maailmassa voi tiedätkö, saavuttaa paljon asioita niin kuin säkällä, perseet nuolemalla, tiedätkö, sä voit voittaa vaikka lotossa, tiedätkö, tälleen, mutta sali on semmoinen, missä niin kuin punnitaan, että kellä perse kestää, tiedätkö, että kuka jaksaa joka päivä syödä ne samat kanariisit, käydä siellä vitun salilla, tiedätkö, ja niin kuin pitää kirjaa siellä sun johonkin vihkoon. Että siinä ei ole niin kuin oikotie tonne. Okei, jos ei lasketa testoa. Mutta niin kuin, se on, siksi mä fiilaan sitä. Toki genetiikka vaikuttaa paljon. Että mulla ei ole hirveän hyvää. Mä oon ollut lähtenyt ihan nollasta silleen. Mutta mäkin olen todistanut sen, että vaikka en mä nyt mikään massahirviä ole, että niin kuin, kyllä sitä niin kuin saa, jos vaan tekee kovaa verkkiä. Toiset joutuu tekemään enemmän, toiset vähemmän. Mutta niinhän se on maailmassa aina, että tasa ei mennä alle karkit. Mutta pointti on siinä, että niin kuin, kyllä sitä voi vaan niinku saavuttaa kaiken näköisesti, jos niinku luottaa aikaa, mutta kun ihmiset on niin kärsimättömiä, että niinku ne käy pari viikkoa, ja, tai just toi musakin, että pari biisiä dropataan. Ja niinku, että yksikin äijä tuossa sanoi mulle silleen, kun mä kyselin, että tekeekö toi äijä musaa niin enää, niin se oli silleen, että no se vaan ajatteli vielä kerran yrittää silleen, että se roppaa vielä yhden biisin, jos se ei lähde, niin sit se ei lopettaa, jos se lähtee, niin se lähtee. Mä olin silleen, että oli niinku aika niinku väärä mindsetti, että niinku selkeästi tuosta kävi jo ilmi, että se niinku haluaisi sitä, mutta se niinku kokeilee kerran silleen, mikä tämä on, just do it. Niinku mikä silleen. On se niin. Sitten, mikä lähtee, mikä niin. On se. Niin, mikä on lähtee, mikä on mittakaava, että lähtee. Niin. Ja mä tiedän, musta se on vähän tosi väärä tapa tehdä mitään no, luovia duuneja. Ihmiset näkee vaan ne onnistujat, tiedätkö, kun on näitä Kledoksia ja Y-beitä, jotka nousee saman tien ekalla trackilta silleen. Kun eihän ne näe sitä, niin kuin, niitä epäonnistujia, koska ei kukaan näe niitä, koska ei ne blow uppaa. Ihmiset vaan näkee ne onnistujat, ja kun niitä kuitenkin tulee aina silloin tällöin, niin ne aina ajattelee, että okei, jaa, toi oli noin helppoa. Mutta siltähän se näyttää aina ulkopäin. Ajatellaan, no, että sä voit tehdä 10 vuotta duunia ja biisejä, mitä nimenomaan. Kukaan ei välttämättä kuule. Kun niitä näin, ja sitten kun tulee se yksi biisi, sehän näyttää aina siltä. Sehän näyttää aina siltä, että se tapahtuu yhdessä yössä. Joo, siis jengi niinku uskoo sattumiin monesti. Niinku, mä aina painotan silleen, että niinku, ei kannata uskoa, että kyllä niinku toi äijä, joka on tuolla, se on tuolla tai se on tuolla, että kyllä ne on yleensä ansainnut sen paikan, että niinku ei se ole niinku ollut säkää. Että. Mut toi on toi some, silleen, se on paha, kun sä vaan näet ne highlightit, tiedätkö, ja silleen, et sä näet siellä, mitä siellä niinku kulissien takana on, niin täytyy vaan muistaa aina, että se some ei ole se oikea elämä, tiedätkö, että niinku, kunhan mäkään esim. Ikin laitan niinku mitään salikuvia tai salivideoita, tiedätkö, sit, ja, mut, niinku, vaikka mä käyn niinku 6 kertaa viikossa, silleen, tiedätkö, et ei niinku jengi tiedä, mitä siellä niinku taustalla on, että ei kannata mennä niinku siihen hämyyn. Salihan mahdottaa. Henry Rollins, legendaarinen muusikko ja näyttelijä, sanoi joskus, että se, mikä tahansa voi muuttua, mutta 100 kiloa aina 100 kiloa. Niin, näin on. No 100 kiloa kireenä on mulla se tavoite, että siihen on vähän vielä matkaa. Mutta. Tullut ilmi tässä, että sä oot tottunut puurtamaan yksin ja himassa ottanut onnen avaimet omiin käsiin, mutta mainitsit myös, että nykyään on tullut vähän enemmän apuja ja on levydiiliä ja muuta, mutta puhutaan ihan puhtaasti sun tavoista tehdä musaa nyt vähän vielä diipimmin. Onko sulle muodostunut nyt tällaisia jotain vakkarituottajia tai kenen kanssa haluat erityisesti puuhastella? Tai ootte nyt vaikka edistänyt levyä? Kenen kanssa sä teet, kun et tee yksin? No siis Aitio on nyt ollut mulle niinku se ehkä niinku semmoinen, se on niinku miksannut mun kaikki biisit ja sen kanssa ollaan tehty. Nyt viime vuonnahan oli paljon niinku noita biittejä, mä oon niinku kaivannut tuolta ympäri maailmaa erilaisilta tuottajilta. Esimerkiksi niinku vaikka Robbenikin on niinku espanjalainen joku äijä random, kenet mä löysin ja niinku ollut sen kanssa koodissa ja tosi hyvä. Et niinku Suomessa en ole ihan hirveästi linkkaillut niinku esimerkiksi tuottajien kanssa, että niinku yleensä siis mun biisit menee silleen, että niin kun mulla on se biitti, mä oon se jostain metskannut tai mulla on lähetetty se ja sit mä niin kun ite vaan suunnittelen se alusta loppuun, äänitän sen yksin ja niin kun, sit mä annan tosi tarkat ohjeet niin kun Aitiolle, että tossa on niin kun liidit, tossa on tuplaukset, teet tolleen, teet toi tonne, adlibit tolleen, teet tää tälleen, teet tolleen, sit me Discordissa katsotaan ne vielä, että kyllä mä oon siinä tosi vahvasti messissä ja nyt niin kun tähän mun albumiin on nyt tosi paljon niin kun tulos silleen, että niinku mä oon ite niinku löytänyt loopeja, tiedätkö, tai jotain sampleja ja kaivannut niitä jostain ja mulla on niitä ja sit mä niinku lähetän sen jollekin Aitiolle tai Asialalle tai jollekin tuottajalle ja on silleen, että tähän voitais tehdä ja sit niinku albumilla tulee olemaan paljon sellaisia biisejä, että niinku siinä on niinku mun
mä niinku löydän jostain jonkun leijan loopin tai sample, sit mä ite muokkaan sitä, saatan nopeuttaa, hidastaa, pitchaa ylös alas tälleen, ja sitten tota, niinku mä visioin se, että millaiset rummut mä haluan, ja et tota, mä niinku sanoin, niin on itekin tehnyt niitä biittejä, ja niinku mulla on vahva visio aina, miten niiden pitää mennä, mut sit tottakai niinku nää kaverit, jotka on 10 vuotta tehnyt, niin tottakai ne osaa tehdä cleanimmät siitä silleen, että miksi mä antais niille, mä annan vaan ohjeet. Onko sulla mitään musiikillista taustaa niin kuin lapsuudesta ja mitä toit sä? Ei oikeastaan ole, että niin kuin mä, tai ei oo, että niin kuin mä en oo ikin soittanut niin kuin oikein mitään ja en oo niin kuin osannut soittaa mitään, enkä niin kuin tiedä noita musiikin teoriaa silleen. Mä vaan innostuin räpistä yhtäkkiä ja mä oon kyllä niin kuin musaa kuunnellut silleen, mutta en oo niin kuin, mä oon ollut vaan niin kuin sportti. Äijä, no mä oon sit niinku tehnyt, mä oon tehnyt Junnupan niinku kuvailu videoita ja kuvailu kaikkea, niinku se siinä on niinku se luova työskentely aina ollut läsnä ja mä oon niinku tykännyt tollasia tehdä, mut niinku musiikki tuli sille aika yhtäkkiä, että en mä niinku ollut ikinä ajatellut, että musta tulisi mitään musiikin tekijää tai niinku varsinkaan mitään bändi porukassa olevaa, niinku se ei ollut ikinä niinku intresseissä, mutta sit mä vaan innostuin räpistä paljon ja niinku kyllä mä niinku Junnupana tykkäsin niinku just niinku jotain räppää, jotain IVG:n biiseilua, jotain lyriikoit silleen, että niinku, et kyllä mä niinku silloin jo huomasin, että mä niinku tykkään siitä. Ja huomasin tai ajattelin jopa, että voisin olla ihan hyvä. Mutta tota, joo, ei ole mitään taustaa. Mennäänkö vähän, kun sä mainitsit nyt vaikka JVG, mennäänkö vähän vaikutteisiin? Se on aina, me tykätään ylipäätänsä siitä, että jengi vähän propsittaa toisiaan. Joo. Se on aina väsynyt narratiivit, en mä kuuntele mitään. Joo, ei ne kukaan uskalla myöntää silleen. Niin, mutta se on aina parasta, koska kaikki kuuntelee jonkin verran ja tällä ja näin. Niin millaisen vaikka niin suomiräppiin sä oot kasvanut, mistä sä oot niin digannut? Ja, jos sanotaan, että joo, niin siis, kaikillahan meillä on vaikutteemme. No siis mun ekat muistot suomiräpistä on niin Fintelligence. Kaikki peliin, tällaiset, niitä me fiilattiin. Sitten tuli just niinku Cheekin Rap laulaa vapaapäivät ja noita. Ja sitten yksi, minkä mä monesti unohdan, mutta mä olin jossain vaiheessa tosi iso Stepa-fani. Et niinku Stepan toi Made in Sodan kyllä oli tosi leija, se oli superleija. Ja, ja Are fiilasi, niinku, mut sit niinku esim. Avain ja tällaiset, tai siis Asa, niin ne on mennyt mulle jotenkin vähän ohi. Mä en edes tiedä miksi, mut niinku, et Fintelligence oli meille se juttu, ja niinku Cheek silloin, ja tota, mut mä en ollut silloin niin intohimoinen musiikin kuuntelija. Mä kuulin vähän sitä, mitä joku Broidi kuunteli tai mitä jengi kuunteli. Sitten niinku ehkä eka artisti, ketä mä aloin niinku oikeasti fanittaan, niin oli niinku JVG. Et niinku siitä mä fiilasin. Ja tota, niinku, no oli joku Fajani on mulle edelleen silleen, niinku Suomi räpin ehkä yksi kovin biisi. Niinku mut meillä päin paljon niinku yläasteella just niinku jengi kuunteli enemmän sitä NS-lähiöräppiä, että esimerkiksi jotain Likasta etelää paljon ja muuta, mikä oli kans ihan jees, mutta mä olin niinku itse enemmän niinku fiilasin vähän jotain JVG, että sit me oltiin jossain jonkun ajan kämpillä, mä olin siellä jotain JVG, niin olin siellä herännyt, että täällä kuunnellaan Likasta etelää. Tota, ei mitään, kävin mä niiden kanssa yhden Likasta etelän keikallakin, että kyllä mäkin niitä, niillä on kyllä läppä meininki. Onhan niin, onhan niin hyvä meininki. MC Rampo on kyllä. Hei, mä äsken siis vähän naurahdin itsekseni, kun droppasit näkökulmaa, että tiesit sen. Mä en tiennyt, että jätkä tietää joo, meidän vanhan projekti. Kyllä mä sen tiesin, joo. Tota, mä muistan, mikä se Cheekin levy oli, missä oli just joku etsintä kuulutettu. Ja ne, niin se oli mun mielestä ihan kova levy. Joku 2010. Mä muistan, mikä se levy nimi oli. Siinä se vihreä valkoinen kansi. Toi siis kuka sä oot? Joo. Ei kuka sä oot, missä oli jäkäs? Joo, mikä? Just, kyllä. No, se missä oli jäkäs? Joo, istuu sen jerrykannun kanssa siinä valkoisella pohjalla. Joo, JVG oli mulle kyllä niinku sitä mä fiilistelin. Ja sit mä oon niinku yläasteen kuuntelin vahvasti suomiräppiä ja sit niinku lukion alun. Mut sit mä niinku siirryin kyllä niinku lukion kakkosella, kolmosella aika vahvasti niin sit lähes pelkästään jenkkiräppiin. Ja sit mä oikeastaan löysin heti perään niin mun friendin kautta italialaisen räpin. Ja italialaista räppiä mä oon kuunnellut nyt niin viimeiset 4 vuotta silleen. Nyt on varmaan ensimmäinen niin Italia-keskustelu. Paljon on ollut Saksassa. No, Saksassa on pari ihan hyvää. Mero on ihan hyvä. Mut mä oon kuunnellut eurooppalaista. No nyt no, mun kaksi lempiartista Italiasta, kyllä on Cabo Plaza ja Morad. Toinen on Espanjasta, toinen on Italiasta. Tota, joo, no siis kyllä mä niinku suomiräppiskeneen niinku seurasin, niinku olen aina seurannut tässä, mutta en mä niinku kuunnellut ihan hirveästi. Ehkä siinä tässä oli mut itse asiassa
saattoi olla itselläkin sellaista pientä katkeruutta sille, että ei välttämättä halunnut kuunnella suomiräppiä, tiedätkö? Mitä mä huomaan, kun on paljon tiedätkö, ihmisiä, jotka vihaa aina suomiräppiä, ne oikein julistaa, että suomiräppi on ihan paskaa, että kuka tää kuuntelee. Ja mä aina huomaan niissä tiedätkö, sen saman sellaisen katkeruuden, tiedätkö, mikä mä huomasin, että musta loukii saattoi olla itsessäkin. Mussa vaan oli se ero, että mä en ikin sanonut sitä tai että mä aina niin kuin pystyin huomaamaan sen, okei, miksi mä ajattelen näin, että okei, tää on niin kuin aika toksika ajattelu. Koska niin kuin just silleen mä ajattelin, että mä oon parempi kuin noi räppärit ja että mun pitäisi olla tuolla. Ja sitten mä saatoin olla sillä itsellä ja alintajunnassa. Mä huomasin, että mä fiilasin monesta suomiräppin biisistä, mutta mä oon vaikka lisännyt sitä mun listalle, koska mä olin silleen jotenkin, että tiedätkö. En anna noille kuunteluita. Mä en halua supportaa noita, vittu sootamaan. minä ansaitsen. Supertoksista, super niinku sellaista omiin muroihin kusemista. Mutta on... musta tuntuu, että tota on niinku edelleen paljon ja sitä on paljon, mutta toisaalta niinku just se, että mä en niinku voi liikaa syyttää niitä siitä. Ehkä siitä voi syyttää, että siihen pitää vetää raja, että et sä puhu noita tai niinku, että ainakaan te mitään statementteja niinku, ja kommentoi, että sitä mä en ikin tehnyt, mutta mä huomasin, että mulla oli niinku niitä samoja ajatuksia, mä niinku huomaan, että paljon niitä on. Ja niinku, se on, mä oon aina huomannut sen, että niinku, ihmiset niinku tiedätkö, vihaa sua, jos ne tai on niinku äänes kateellisia, ne ei voi supporttaa suomalaista musaa, koska niin kauan kuin sä voisit olla se artistin saappaissa, sä et voi hyväksyä sitä. Mutta kun jos joku jenkkiartisti, se on ihan eri maailma, se on Hollywood, tälleen tiedätkö, sä et vois ikinä olla niiden saappaissa, niin sulla ei ole ongelmaa supporttaa niitä. Mutta niin kauan kuin sä voisit edes teoreettisesti olla tai jonkun suomiräppärin paikalla, vaikka sä et edes tuntis sitä, niin sä vihaat sitä, koska sä oot niinku silleen, että se on niinku samoista, tai varsinkin jos on samalta huudelta kuin sä, niin kyllä se niinku monessa aiheuttaa sellaista niinku katkeruutta. Yes. Ja... Sehän on vanha sanonta, että suomalainen maksaa satasen siitä, että naapuri ei saa 50. Nimenomaan. Niin... Mutta on just niin hauska, että sä et vaikka jaa somessa sun tutun biisiin, mut sit sä... Toivotat Eminemille hyvää syntymäpäivää. Niin, toi on klassikko. Niin, kuva. Kuilla heissiin te ootte. Ja toi on hienoa, että sanoit tän ääneen, koska en tiedä Kapasta, mutta kyllä mä niinku samastun tuohon ajatukseen, että on ollut vaiheita niinku nuorena ja jopa niinku vanhemmalla ajalla, kun on ollut turhautunut johonkin juttuun, ja sitten on silleen, että vähän silleen, että mä haluan niinku kuulla tota juttua, vaikka fiilisteleekin sitä. Mutta joo, siis ihan todellakin on niinku jotain semmoisia hetkiä niinku ollut, että et kelaa niinku just nimiä mainitsematta, että miten toikin tuon jonkun festarislotin niinku sai. Ja niinku silleen, että totta kai vertailee ja kokee jonkin sortin kateellisuutta välillä ja muuta. Mutta kyllä mä niinku voin myöntää koska tahansa sen, että jos mulla on jostain syystä, että en tykkää, että on ollut vaikka niinku ikävä tyyppi tai niinku jotain. En mä kauhean mielellään mene klikkaa sit play-nappiin. Ihan vaan niin kuin ihmisluonto on sellainen, mutta en mä mielellään anna niitä kuunteluita, jos niin. Jos joku on ollut ihan kyrpä, niin, sit niin miksi mä vaikka olisi niinku hyvä artistikin, niin sitten on jos on fiilannut ennen jotain musaa ja sitten sä näet sen tai teillä tulee jotain biifiä tälleen silleen ja sit sä et enää, vaikka sä tekee hyvää musaa, niin sä oot silleen, että mä en enää fiilaa tätä. Mut joo, sitten se on, että... Mutta ollaan yritetty kovasti nyt Tupin kanssa tässä tuoda niin kuin sitä, että uskallettaisiin enemmän, niin kuin alussa puhuttiin siitä aidasta, että niin kuin vähän kaadettaisiin niitä aitoja, niin kuin suomalaiset räppärit tukisivat niin kuin kollegaa, että se ei kauheasti vie aikaa eikä ole sult pois, jos niin kuin fiilaat jotain juttua, niin puhu se ääneen ja niin, kun sitä jaa aina, joku jossain. Niin, sitä aina jotenkin luulee, että niin kuin se on multa pois, mutta sitten kun sä oikeasti mietit, niin ei se ole niinku sulta pois, että niinku, jos tuolla on jotain, niin tiedätkö, tai se onnistuu, niin ei se niinku ole monesti sulta pois. Kyllä se musta meidän yhteiseen laariin sataa aina. Jos... No jos joku voittaa ja jengi supporttaa toisiaan ja se lähtisi rakentumaan, niin silloin enemmänkin kaikki voittaa. Esimerkiksi jos joku droppaa nyt niinku joku trappibiisi, sellaista niinku oikeasti trappia tai drilliä ja se menee johonkin listoille korkealle, niin se on aina vähän silleen low-key, niinku, että niinku, et, niin kuin siitä saattaa herätä aluksi sellaista, niin kuin, että tietyllä tapaa niin kuin just sitä niin kuin kateellisuutta tai muuta. Mutta sitten toisaalta, kun sitä aina ajattelee, niin sitä, että tämähän on muuten vitu hyvä juttu. Että niin kuin, tämä vaan todistaa sen, että tämä äijä pääsi drillibiisillä tai trappibiisillä tiedätkö, tonne.
niin sehän tarkoittaa, että tällaiselle on kysyntää. Niin, että, mäkin voin että mäkin voin päästä sinne. Että niinku, et niinku se on kaikille hyviä uutisia. Tiedätkö? Esimerkiksi vaikka se, että Steel Tree meni niinku top 13 ilman markkinointia tälleen, niin oli niinku monille niinku räppäreille varmaan oikeasti, vaikka ne ehkä tajusi sitä, niin tosi hyviä uutisia. Että niinku oikeasti tuollainen tosi simppeli NS-perinteistä räppiä New Waveilla, niin oikeasti sillä pääsee tonne. Että se on niinku vitun siisti. Se on vaan ovi. Ja tota, esimerkiksi me on, ollaan tässä podcastissa sivuttu aikaisemminkin sitä, kun vaikka niin kuin me Kapakin sanoi, että yritetään rikkoa vähän raja-aitoja sitä, että vaikka jengi tekee erityylistä musaa, niin me ollaan kuitenkin sama skenessä ja tavallaan ehkä semmoista pientä yhteisöllisyyttä haetaan tässä niin kuin jengin kesken, että oltiin sitten vanhempia tekijöitä tai, tai nuorempia uudemman polven tekijöitä, niin me kumminkin tehdään sama asia ja ollaan saman kulttuurin parissa. Niin tota, et siitäkin on paljon puhuttu, että jengi on vaikka niin kuin heitannut näitä vanhempia jengin pop, vähän popimpia tuotoksia, mutta se, että olisiko se mahdollista tänä päivänä niin kuin breikata tai menestyä perinteisellä räpillä, jos ei olisi eka ollut niitä tyyppejä tekemässä sitä popimpaa musaa, millä vähän niin kuin kalibroidaan jengin korvia sille. Että, koska silloin Wayback, kyllähän jengi teki niin kuin oikeat niin kuin perinteistä räppiä. Ja se ei vaan ollut yleisölle, se oli liian vierasta. Niinpä. Niin sit, kun sit on tehty helposti, niin kun helposti lähestyttävämpää just sen niin kun pop-meiningin kautta, niin sehän on mahdollistanut sen, että nyt pystytään. Niinpä. Niin kun nyt Steel Train -tapainen biisi pystyy menestymään. Niinpä. Ja sehän pitää ajatella pitkän jatkumana. Jep. Kyllä. Niin. Että olihan se iso keskustelu, että nyt on joku vain elämää ja siellä on cheekit ja elastiset vain elämässä, mutta sitten se kuitenkin niin kuin avasi sellaisen oven, että niin kuin koko kansa oli valmiina, korvat oli totutettu, niin mitäs tämä räppi on. Joo, niin tarpeeksi kansaan menevät hahmot prime timeissa telkkarissa vauvasta vaariin jengi cheekaan, niin sitten on helpompi tuoda jotain. Ollaan vähän totuttu, että tämä on räppiä, niin sitten voi tulla olla ihan erilaisella ja ovet on auki. Niin jep. Silleen korni kulma dissata. Että. Mut, tämmönen ihminen on. Onko sulla tupi tosta musan teosta Kostille enää? No, hän kertoi sen kyllä itse nyt kyllä todella hyvin, että tuli ilmi. Pakko siis nostaa hattua, että ei toi ole niinku... Ei toi on niin kuin yhtään helppo reitti. Ja sä et sä oot opetellut tekee itse noin jutut, teet yksin. Että esimerkiksi minä ja Kapa ollaan tehty parikymmentä vuotta, en mä tiedä, mä en osaa ainakaan äänittää itseäni, enkä usko, että Kapakaan osaa. No, on se aikamoista niin kuin pään seinän hakkaamista ollut, että, niin kuin, että sitä se on. Että, mutta se on vaan niin kuin toistoja. Yritys ja erehdys. Toistoja. Mutta siitä se pikkuhiljaa. Jep. Mennään sujuvalla aasinsillalla tuosta yksin puurtamisesta levyyhtiökiinnitykseen. Mä haluaisin nyt varsinkin, kun mä nyt tiedän, miten sä oot tuolla puurtanut, niin miten sä päädyit PMElle. Nyt tulee pitkä settaus tähän, mistä puhutaan seuraavaksi. JVG oli tässä sun sohvalla 2 viikkoa sitten ja niin sanotusti sun label-bossit. Ja me puhuttiin heidän kanssa paljon, miten ne suhtautuu ja minkälainen matka on ollut pyörittää omaa levyyhtiöä, ja nyt meillä onkin sitten sujuvasti sama levyyhtiö, nuori artisti penkissä, niin pääset kertomaan, että miten äijät on tehtävässä onnistunut. Eli haluaisin tietää sun matkan, miten päädyit PMElle, ja artistin kokemus, että minkälaista siellä nyt sitten kyseisellä levyyhtiöllä on ollut. Joo, siis ei ole kyllä mitään valittamista, että on ollut kyllä niin kuin oikea paikka ja niinku kyllä mulle PME oli aina silleen, niin kuin mä sanoin, että mä oon JVG:t fiilannut ja oon heittänyt niinku jengille läppää junnuna, että mä oon PME:llä niinku tulevaisuudessa, tiedätkö. Et kyllä se oli mulle semmonen, tiedätkö, niinku, että oli tossa niinku muitkin kiinnostuneita tälleen, mutta ja sit PME:llä on myös se, että niinku ei pelkästään se NS-brändin takia, vaan oikeesti myös niinku se soppari tai se tyyli niin sopii mulle, että niin kuin, tiedätkö, mä saan tehdä, mulla on ihan täysin vapaa kädet sillä tavalla, että niin kuin mä saan tehdä mitä mä haluun, milloin mä haluun ja niin kuin kaikki on toiminut niin kuin ihan mutkattomasti. Esim. Nyt tää Holy Onekin, no mä välillä aiheutan noille vähän harmaita hiuksia, tiedätkö, kun tää Holy Onekin, niin kuin mä
me sovittiin, niin kun, jos se droppasi tänään, niin me puhuttiin kun viime viikon torstaina. Tyyli mä sanoin, että nyt droppataan ensi viikolla biisi. Ja siis no, kuuntelijoille tiedoksi silleen, niin kun, että yleensä niin kun nämä sovitaan tiedätkö, kun 2 kuukautta etukäteen silleen, ja niin kun, että tehdään promojutut hyvissä ajoin ja muuta. Mutta että, niin kun, monella labelillä toi ei olisi onnistunut silleen, että niin kun, se on, siinä on paljon sitä byrokratiaa ja just näitä palavereja, niin kun, julkaisusuunnitelmia ja muuta. Että, niin kun, toi oli totta kai, mäkin pyrin niin kuin niitä informoimaan, ei se ole niillekään kiva, että ne joutuu kiirehtiin ja se on hankalaa, mutta toi nyt oli semmoinen erikoistapaus, että tuossa nyt PML aika ruuhkaa tulee olemaan tässä keväällä, tiedätkö, silleen, ja niin kuin toi oli tosi niin kuin hyvä sauma dropata, vaikka meille tuli nyt tosi kiire ton videon kanssa tehdä, ja, mutta toi nyt on sitten, jos mä en olisi dropannut nyt, niin sit se olisi voinut vähän venähtää ja tälleen, niin se oli hyvä tuohon nyt sanomaan. No. Ei, kun siis monestihan niinku toi putki. Mm. Paljon puhuttu niin, digiputki. Niin yleensä niin sanoit, että joo, että 2 kuukautta on aika yleinen, mutta yleensä se on niinku 2-3 viikkoa minimi, varsinkin ison levyyhtiöllä, että ne kerkee niinku lähteä mukaan siihen ja tälleen näin, niin viikko on niinku nopea. Sitten piti kysyä, että onko sulla mitään niinku AETR siellä PML vai teet sä silleen, että sä vaan lähetet sinne? Mulla ilmeisesti on, mutta mä en ole ikin tavannut häntä. Et siis paperit eihän on niinku mun AETR ilmeisesti, mutta mä en ole ikin puhunut silleen, että siis mä puhun aina Galiksen kanssa suoraan, tiedätkö silleen. Niinku. Henkalle terkut. Niin, joo, olisi kiva kyllä nähdä. Mä en tiedä siis rehellisesti, miten noin muut artistit tekee. Mä oon niin semmonen yksinäinen susi, että mä oon siellä Tampereelta omi juttu ja mä niinku soittelen Galiksen kanssa silleen ja sit niinku sit mä vaan soitan niinku Teemulle PML, tiedätkö, että niinku että okei, nyt tämmönen biisi dropataan ja sit on silleen fine. Tai mä kysyn, että hei, me kuvataan videot, tarvin tällaisen budjetin, niin se on silleen okei, hoituu, tiedätkö, että niinku mulla on ollut niinku ihan täydellistä. Kaikki on toiminut, ei aina kaikki on mennyt just niin kuin mä oon halunnut ja niinku, mut se oli se, mitä mä tein selväksi heti aluksi, kun mä puhuin Galiksen kanssa, että tiedätkö, että mä oon tosi niinku semmonen niinku määrätietoinen, että mä haluan niinku tehdä my way jutut. Totta kai mä voin niinku kuunnella niinku ohjeita ja niinku vinkkejä, mutta silleen on avoin niille, mutta niinku, kyllä mulla on aika vahva se oma visio ja se on niinku toistaiseksi mun mielestä toiminut ja niinku noi on nyt itsekin tajunnut sen, että niinku turha muuttaa toimivaa reseptiä. Sitten jos niinku mä nyt niinku hommat ei toimi tai etene, niin sit voidaan katsoa eri näkökulmaa, mutta niin kauan kuin toi mun visio ja niin kuin noi biisiajoitukset ja kaikki on niin kuin just mennyt niin kuin mä oon toivonutkin, niin kuin ne on nyt mennytkin, niin kyllä ne niin kuin luottaa muhun, tiedätkö, ja se on, niin kuin, se on just se, mitä mä niin kuin toivoinkin, että niin kuin mä en olisi, niin kuin esim. Major labelit ei olisi ollut mulle niin kuin vaihtoehto, että mä olisin nyt ollut, mulla oli niin kuin oikeastaan vaan semmoinen tilanne, että niin kuin mä oon joko niin kuin indie tai PME, tai niin kuin ei ainakaan niin kuin ollut siinä vaiheessa niin kuin sellaisia muita oikein varten otettavia tarjouksia, että niin kuin toimintamallit monella labelillä oli sellaiset, mitkä ei munkaan olisi niin kuin ehkä natsannut. Että niin kuin PME oli tosi hyvä ja PMEllä superhyvää jengiä ja saanut sitä kautta paljon hyviä niin kuin linkkejä just niin kuin urheilun saralta. Saanut EA Sports niin kuin ollut, ne on meidän äijiä, tiedätkö. Että niin kuin mä oon päässyt niin kuin tuolla niinku sellaiseen niinku ympäristöön, mihin mä halunnutkin, että niinku just tällaista hyvää jengiä ja sporttijengiä, tiedätkö, ja siellä on niinku hyvä meininki ja niinku ymmärtäväinen meininki ja niinku ne luottaa. Ja sitten JVG on niinku pirun hyviä jätkiä, että niinku nekin on jeesanoma paljon ja kyllä mä oon niinku, oon niiden fani edelleen silleen, että Tuosta oli niinku hyvä mieli, mitä sinä puhut. Sä oot sanonut junnuna, että mä oon vielä joskus on PML. No niin hyviä äijä, että ei voi kyllä kuhattomasta. Miten, kun niin paljon junnut kysyy, että miten pääsee artistiksi ja miten pääsee räppäriksi ja miten pääsee levyyhtiölle. Miten sä pääsit Tampereelta unelmiesi levyyhtiölle? Onko perinteinen demon lähetys vai? Ei, mä en ole ikin lähettänyt kellekään. Mä en ole ikin lähettänyt kellekään. Mä en ole ikin pyytänyt keltään mitään. Mä oon luottanut vaan niin kuin hyvään musiikkiin. Tiedätkö, mä uskon aina, että niin kuin my game do my talking. Silleen. Mä en ole tehnyt mitään ekstraa, en mitään markkinointia. Mä en ole niin kuin, no nyt mä oon vähän aktivoitunut TikTokissa, että mä en ole niin kuin sielläkään tehnyt mitään. Mä oon vaan luottanut siihen, että jos sä vaan droppaat oikeasti parempaa musaa kuin niinku muut, niin kyllä niinku jengi löytää, kyllä ne kiinnostuu. Ja sit niinku, niin siinä kävi, että niinku mä oon niinku esimerkki siitä, että oikeasti kuka vaan voi lähteä niinku, tai päästä mihin vaan. Silleen, vaikka mäkään nyt en ole vielä mikään big man, mutta silleen, niinku, että
mulla oli joku 300 IG-seuraajaa, tiedätkö, silleen, ja mun niinku eka biisi jakoi joku 5 ihmistä silleen, että niinku, silleen, mä vaan julkaisin jäätä suoni, se ei se nyt aluksi lähtenyt, mutta sitten David Jones, se vaan jotenkin lähti yhtäkkiä, mä en tiedä miten. Silleen ekan päivän tuli joku 5000 kuuntelua YouTubeen, se oli vitu random juttu, mä en niinku oikeasti tiedä, mistä ne tuli. Et kyllä se on vaan hauska, että jos sä droppaat hyvän biisin, niin kyllä se nyt, kyllähän nyt historia on näyttänyt se, että kyllähän ne yleensä löydetään. Suomi on niin pieni maa, että jos sä oikeasti droppaat täällä superhyvän biisin, niin aika epätodennäköistä, että se jäisi niinku huomioimatta. No miten se sitten meni? No Kalis slaidas DM-ää niinkö? Joo, no siinä tuli, oli pari muutakin, jotka kisutteli, mutta sitten niinku Kalis laittoi mulle vaan DMS-viestiä ja soitti sitten. Ja sitten mä kävin näkemään sitä stadissa ja no ei mitään, se halusi saman tien laittaa nimet paperiin. Mä olin silleen niinku, mä sitä mietin pari päivää siinä ja mietin, että ja mä tein just silleen, niin puhuin kaikki selväksi, niin kuin, että mä sitten, että näiden hommien sit pitää mennä näin, että mä haluan, että mulla pysyy toi meininki ja tälleen. Ja Kallis oli silleen, joo. Ja sitten no sit mä sain ne sitten. Se oli tosi nopea, niin kuin, siinä ei pykitty silleen, että se niin kuin, oli tosi nopea. Että niin kuin, mä näin sitä ja me parin päivän päästä ja kirjoitettiin nimet alle. Että kyllä se oli mulle silleen niin kuin selkeä vaihtoehto. Ja niin kuin sanoin, ei ole mitään valittamista tähän mennessä. Hieno. Upeat. Ville Kallehan on tosi aktiivinen tuo kentällä, että niinku, kyllä se noi niinku junnut tietää. Mä tiedän, tälläkin varmaan saattaa kuunnella just aloittelevia artisteja, niin kyllä Kallis on hereillä, että pistäkää vaan niinku kamaa pihalle, että kyllä se teet skauttaa sitten. Mut vähän mä olin kyllä yllättynyt siitä, että niinku, ei niitä kuitenkaan niin paljon niitä tarjouksia tullut, että oli jonkin verran. Että aika moni niinku ei ollut kyllä silleen hereillä, että en sit tiedä miksi, mutta... Mutta... Jos et sä lähetä demoita tai silleen, että sä odotat, että haetaan himasta, niin se on aika harvinaista. Niin kuin, se on oikeasti aika harvinaista. Et... No, mutta se on aika outoa, kun se on niin kuin, kun toikin on niin kilpailtu ala, levyyhtiöitä on niin paljon ja kuitenkin hyviä tekijöitä nyt on kuitenkin rajattu määrä silleen, niin luulisi, että niin kuin aika hereillä varsinkin. Niitä kun... lähestytään niin aktiivisesti koko ajan. Niin kuin, monet artistit jatkuvasti niin kuin käy sitä keskustelua ja tietää ne aattärät. Joo, mä oon ollut aika low key siinä, että mä en oo just lähettänyt mitään. Että kyllä mä niin kuin ajattelin, että kyllä ne sen löytää sitten. Niin siinä kävi. Loistavaa. Noin. Lisää mynttä niin kauan. No. Ei vieläkään koronaa. Keuhkoputken tulehdus. Sori, en kuole tähän. Kostin ura tosiaan nousu kiidossa. Hyvin nuori vielä, mutta... Jos multa kysytään, niin sä oot saanut kuitenkin erinomaisen lähdön ja hienosti sanoit, että et ole mikä big man vielä, mutta on tässä nyt niinku lähtökohdat tehdä hyvää uraa ja vaikuta tavoitteelliselta ja säntilliseltä jätkältä, niin mä en näe niinku mitään estettä isoonkin tarinaan tässä, mutta mikäs mä oon sanomaan, mä haluan kysyä sulta, mitä sä haluut artistina osaltasi tuoda suomalaiselle musakentälle ja mitä sä niinku toivoisit, jos saa toivoa ja haaveilla, mä aina uskon unelmiin, niin mitä sä haluisit urallas saavuttaa? No kyllä mä haluan saavuttaa niinku silleen kaiken, että kyllä mä niinku... kaiken! Että silleen vähempää tyyritään. No siis, ja niinku musiikin lisäksi, niin kyllä mä niinku haluaisin tulevaisuudessa just niinku olla mukana niinku tehdä jotain leffoja tai näytellä tai niinku muuta, niinku kaikkea luovaa ja sit niinku olla myös siinä tuotannollisessa puolessa mukana. Mä haluan tehdä niinku erilaisia biisejä, tuoda uutta soundia ja en mä tiedä, silleen fiilis pohjalta, mutta niinku, kyllä esimerkiksi nyt tämä mun tuleva albumi tulee olemaan niinku semmoinen, se on niinku yhden teema albumi ja oikeasti tosi diippiä tekstiä. Kyllä mä niinku haluan nyt tuoda myös vähän toista tulokulmaa siihen, koska musta tuntuu, että mulla on nyt vähän semmoinen niinku asennetesto ja nimako, joka ei osaa muuta kuin huutaa monien papereissa, jotka ei ole kaikki mun biisejä kuunnellut, tiedätkö, niin et nyt on tänä vuonna vähän eri meininki tulossa, mutta älkää huoliko, että kyllä niinku tulee myös sitä niinku asennetta sieltä, että täytyy muistuttaa kuitenkin jengiä siitä välillä, vaikka jos lähtee tekemään vähän diipimpää, mutta mä haluan nyt, että niinku jengi myös, niinku, koska moni ei sitä tiedä, mutta oikeasti se lyyrinen niinku puoli on mulla ollut aina se vahvuus, että mä oon kirjoittanut tosi paljon junnuja, on niitä storeja, kaksoismerkityksiä paljon, että mä en ole niitä vielä niin paljon viljellyt. Oon mä niitä jonkin verran viljellyt ja niin kuin säkin olit huomannut sieltä juttuja. Mä tos propsitin, kun kamerat oli poissa, että paljon kaikkea semmoista hienoa
hienoa nokkalaa viittauksia esimerkiksi historiaan ja yleissivistykseen, niin kuin tosi sellaisia, siis ei nyt edes yleissivistyksellisiä asioita, mutta siellä on just vaikka mä tykkäsin Duomosta ja hienoa kieltä ja niin kuin käytät monipuolisesti sitä. Joo, se on hauska, että niin kuin ne, jotka mua kuunnellut enemmän, niin on niitä huomannut just, se on supersiistiä, mutta niin kuin on sit paljon ihmisiä, jotka on kuullut vaan kuin David Jones tai Robben, niin ne sit niin kuin saattaa luulla, että niin kuin et nähnyt jotain kommentteja, että eikö Kosti ole vähän enemmänkin semmoinen fiilistelijä, tiedätkö, niin ei se ole ihan niinkään, että on, niin kuin on paljon biisejä, joku Robben on ihan täysin fiilistely, kyllä, mutta niin kuin sit on missio ja ryhtiliikettä ja nyt niin kuin mennään vielä sit oikeasti diipimpään nyt tänä vuonna, että on kyllä tulossa niin kuin mielenkiintoista settiä. Olen innolla. Joo, pitää mennä eteenpäin koko ajan. Se on muuten aivan tosiasia. Mm. Aina eteenpäin. Niin. Mites? Onko tässä nyt, no sä sanoit, että sä oot levyn kimpussa. Kyllä. Ja levy syksyllä. No syksy ei ole vielä ihan, joo, ihan vielä. Mutta se niin tulee nopea. Se tulee nopeasti, se mutta nopea. Nyt me kannetaan oma korsi kekoa tässä taakan kanssa. Yhä useampi tuntee Kostin tämän jakson jälkeen ja tietää susta enemmän ja seuraa sun meininkiä ja hyppää sun kelkkaan toivottavasti, niin tässä lähitulevaisuudessa, alkavana kesänä, lähikuukaudet, mitä sulta on syytä odottaa? No paljon musaa, että mulla tulee, niin kuin, nyt tulee sinkku ja sit mulla tulee, niin kuin, no en mä tiedä kuinka paljon mä haluan avata, mutta tulee niin kuin, erilaisia projekteja, niin kuin, vähän niin kuin, ei, tulee perinteisiä sinkkuja Spotify, mutta tulee sit vähän muutakin bonusbiisejä ja muuta, sit on fiittejä on tulossa aika paljon ja kyllä niinku kyllä mä sanoin, että tänä vuonna rehellisesti multa niin kuin jos lasketaan omat biisit sitten ei niin vähän ehkä epäviralliset biisit plus fiitit, niin lähemmäs varmaan 20 biisiä tulossa, että kyllä niinku on tulossa, että mä oon nyt ollut vähän low-key tässä, nyt on kevää ja lopputalven, mutta oon mä niinku workia tehnyt, että on niinku, että nyt niinku alkaa tapahtua, että on niinku kannattaa olla hereillä, että nyt on tulossa actionia. Miltäs keikkakalenteri näyttää? Osaatko jo tiputtaa, että missä sua kansi tulla tsiikaa? No, tässä kuussa on 3 keikkaa, että on ainakin näillä näkymiä. Ja sitten on niinku tuo Kankaan päässä, Seinäjoella, Pielavedellä. Wow. Joo, aika eksoottinen. Sitten ensi kuussa on sitten Hometown Tampere Vaasassa. Ja sitten on Stadis jotain. Et kyllä niitä on niinku, et sellaista 3-4-5 keikkaa kuussa, että et ei liikaa. Tai et niinku on ihan chillisti. Mutta tulee niin, toimeen jo. Joo, tulee toimeen ihan mukavasti. Ja mä oon aina koko ajan painottanut, että mua ei niin tänä vuonna niin kuin, se raha kiinnosta silleen, että mulle riittää se, että mä tuun toimeen. Että niin kuin mulla on tänä vuonna vaan silleen, mä haluan tehdä tosta albumista ihan hullun. Mulla on tosi isoja tavoitteita niin kuin ton mun kuntosaliharjoittelun parissa. Kun mä oon nyt on vähän ottanut takapakkia talvella, just mullakin oli koronaa ja ollut kaiken näköistä tossa, että niin kuin tänä vuonna mä haluan vaan tulla toimeen, että mä pystyn keskittymään noihin kahteen asiaan 100%, mua ei kiinnosta niin kuin mikään muu. Että kyllä mä ehdin sitten kollektaan niin kuin myöhemminkin, että niin kuin, että kunhan mä vaan saan tehdä sitä, mitä mä niin kuin haluan tehdä. Niin. Ja se kyllä onnistuu, se onnistuu nyt, että ei tässä niin kuin mitään miljonääriä olla. Että, mutta kyllä sitä ehtii kollektaan sitten myöhemmin. Mä haluan vaan, että niin kuin, mulla on vaan oikeasti niin tärkeä, että tuosta albumista tulee silleen niin kuin oikeasti semmoinen leffa. No sen en epäile nyt. Olet onnistunut vakuuttamaan kyllä aika hyvin. Toivottavasti myös meidän katsojat ja kuuntelijat, mutta kyllä vaikutat niin kuin ihan poikkeuksellisen niin kuin määrätietoiselta alalla, missä tosi moni on poikkeuksellisen määrätietoinen, niin jopa siinä joukossa. Niin, aivan, hei, mistä, kuka myy keikat, mistä pääsee helpoiten tsiikaan, missä olet menossa? Team McKenzie myy keikat. Niiden IG:ssä ne ainakin päivittelee semi-aktiivisesti ja sitten mua kannattaa seuraa IG:ssä, että mä niinku päivittelen storyen aina kun on keikkaa, että niinku että sieltä sitä löytää sitten. Selvä. Mun puolesta virallinen haastatteluosuus tässä. All right. Hyvää läppää, hei jätkät. Yes sir. Bang, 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 bang. Jos mä painaisin vielä niitä pommeja, niin mä löysin nyt niitä. No niin. Pum pum. Pommit oli siinä. Missä on pommit? Hei, mä oon venailun niitä. Niin. Mä takakaudella me lopetettiin pommien käyttö. Mikä tää on?
Kato, joo. Kaikki kaipaa jotain, Kosti kaipaa pommia. Se on Venäsiä, kun Venäjä laitaa. Siis Sonnin taakka, no okei, anteeksi, taakka tunnettu, tunnetaan legendaarisista aasinsilloista ja pommeista. No niin. Totta, totta. Odota, kun mä avaan tämän seuraton sulle nyt sun toki, totta, tai sun vuokisi. Saat vaikka tosta kuulla tän näin. Naapureiden mielenterveyden takia. Oh. Musiikkia korvilla. Ja vielä yksi. Boom. One noin. The road. Action. Pommit tuli takaisin. Uuden kauden pommit on korvannut 3 kovaa pommia loppujaksosta. No niin. Big Three vuorossa. Ja jos joku katsoo nyt uutta taakkakautta ensimmäistä kertaa, niin tässä on siis kyse positiivisten asioiden nostamisesta meidän yhteiseltä kulttuurikentältä. Ja se voi olla aika lailla mitä vaan, mitä haluaa tässä hetkessä propsittaa. Kuka haluaa aloittaa? No, antaako vieraan aloittaa vai antaako vieraan lopettaa? No, kumpi on kohteliaampi sun mielestä, että vieras saa lopettaa? Vieraat ensiksi. No niin, okei. Okay. Joo, no mä valitsin tähän niinku tota, en niinku ehkä biisiä, mut niinku ketä mä oon nyt niinku fiilistellyt ja on niinku tulossa tosi kovaa, mä voin sanoa, niin Ares. Ares on dope, Ares on niin dope. Ares on dope, Ares on dope, se on niinku superkova, ahkera. Ja niin kuin voi sanoa, että Suomen ainoita, jotka pystyy samaan aikaan räppään, että vetää niitä melodioita melodisesti, niin se on tosi vaikuttavaa. Mä oon Areksen kanssa just ollut studiolla tälleen, niin on kova kaveri, ahkera. Ja nythän niillä oli se biisi, toi Uptown Baby. Joo, oli jep. Kova koko porukka. Se oli niinku kouluprojekti, missä kaikki on tehnyt oma osansa hyvin. Et se oli itse asiassa hauskaa, että niinku musta tuntuu, että niinku se jenkki Big Man, niin sillä on niinku heikoin verset. Niin siitä, että niinku kyllä nämä paino kovaa, niinku Levitski, Ares ja Average Kid Luke. Oli sairas tracki ja Ares on kova. Mä sanon, että se on tulossa kovaa. Se on ihan mun lempi junnui pitkään. Joo, se on kyllä niinku tota. Shoutout sinne. Ja vielä äärimmäisen niin kuin miellyttävä persoona. On. Kohtelias, mukava, fiksu. On. Kyllä. Mä muuten tykkään tästä meidän uudesta jutusta, että me ei enää niin kuin oteta tolleen levyraatia, missä me arvioidaan biisejä, vaan nostetaan hyviä juttuja. Positiivisuus on paljon hauskempaa. Kiva kehu jengi. Tässä on paljon mukavampaa. Posin kautta. Mut joo, ei, kyllä, vahva cosign on kyllä suosikkijunnareita meikällä ollut tässä jo viime vuodet ja ilo ollut seurata ja tuossa vielä kun viimeisiä hetkiä kun olin Rähinällä ja Ares tuli niin kuin mukaan, niin kyllä niin kuin nälkä ja hyvä kotikasvatus ja tota, kaikki tuli siinä jätkäs niin kuin WhatsApp-ryhmäänkin läpi, että oli koko aika oli uutta demoa tyrkyllä ja duunia tehdään ja opitaan ja kuunnellaan ja mä en ihmettele ollenkaan niin kuin, että ihan samat olet nähnyt kuin minäkin. Kaikkea hyvää Arekselle. Taakka alumni hänkin, että on sohvaan on ehditty istumaan. Mutta ootko sä edes suomi-räppäri, jos oot ollut taakse? Niin, kato sehän. No, tässä joo, se räppäri, jos mitataan. Älkää nyt ottako se tosissaan tätä, kunhan jerrytä. Niin taas kohta kauhean hirveä jätkä taas. Joo. Joo, mä ajattelin heittää hauskan kierrepallon tähän, koska Kosti puhui tuosta kotikaupungistaan Tampereesta ja tietämättä Kostin kokemusta himasta, niin mä bongasin tällaisen Tampere Cypher-biisin, mikä tuli tällä viikolla vai viime viikolla, kun se tuli. Siinä on Tommi Pehmeä, Beats Please tuotannossa ja 25 tekijää, iso tamperelainen possakat, josta siellä oli mulle tuttuja, Sere. Ja vaikka enää Tampereella asukkaan, niin SP, vanha kunnon Haabio, vanha taikamaha siellä, tota, pieni huukki välissä aina ja hirveä määrä räppäreitä, josta suuri osa oli mulle outoja. Ja niin kun just äijä loisti poissaolollaan, ei ollut fellaa. Ja niin SP oli, mutta Kinos ei. Oliko Jami Faltin? Ei.
ja tota... Ihmeheittäret. Ja se oli taas sit vitsi. No, aina. Koska jostain... Sulla on joku vitsinappi. Siis joo, joo. Koska, ei oo hymiöitä. Koska jostain syystä, koska mä aina heitän läppää aika vakavalla naamalla ja mä rakastan sarkastamia, niin ihmiset ei tajua, että mä vitsaan. Mut joo, siis että niinku huima kulttuuriteko oli makee video ja aina oma verse alkaa, niin oli semmonen klaffi, mihin oli kirjoitettu kuka vetää ja tota, tosi rap. Ja niin kuin iso tommonen, mä en tiedä, tuskin on sitten ollutkaan tarkoitus olla, että tätä kaikkea on Tampere. Mm. Että miksi onkaan niin kuin valikoitunut tollaan ja vähän niin kuin jännä, että sä et ollut siinä. Mm. Ja niin kuin, näin mä tiennyt edes koko jutusta. Mutta tietämättä, mitä sulla oli asiaa Tampereesta, niin mä olisin nostanut tän anyway, koska tämmöiset on musta aina tosi hienoja. Ja mun Tampere-kokemus on aina ollut tosi hyvä, ja back in the days maajoukkueaikaan niin kuin ystävystyttiin Kinosten ja supersankareiden ja kundien kanssa ja hengattiin paljon, ja Tampere toi Turning Pointin ja Tampere toi Blockfestin, ja mä oon aina pitänyt niin kuin Tampereetta ihan huikeana hoppikaupunkina, ja sit niin kuin viime vuosina niin kuin ollut just vähän suruissaan, kun mäkin oon aistinut sen, että eikö se oo Unity. Ja miksei nouse niin kuin enää mun silmiin. Joo, tämä on mun subjektiivinen kokemus. Mutta et missä ne uudet on? Et mahtuu niin kuin yhden käden sormiin. Ja tota, et no, mut hyvä en kuulla. Yhtään ihmettele, että susta tuntuu niin kuin tolta. Mutta et mikä ikinä nyt niin kuin maksaakaan, mutta näköjään toimintaa on. Ja niin kuin se on hyvä. Tommi Pehmeelle huikeat propsit, että on niin kuin masinoinut tällaisen niin kuin 25 jätkä esimarssin. Että niin kuin ei siitä lukemaan kotiläksyjä, sitten kotikaupungista löytyy tällaisia. Oliko se kuin pitkä biisi? Jos on 25 ihmistä, niin... Oli se aika pitkä. Ehkä joku, olisiko se ollut joku 25 minuuttia. Älä nyt. Meillä on, okay. Ei se ehkä niin pitkä ole. Pitkä 25 MC:tä oli siis tietenkin 12 minuuttia, mun piti sanoa. Katsotaas. TRE Cypher löytyy. Meillä on mahdollisuus käyttää nykytekniikkaa. Täällä se on. 12 minuuttia 22 sekuntia. Ja tota, Tommi Pehmeen Tube-kanavalta löytyy mustavalkoinen mega pökäle. Mut mä ajattelin ottaa tämmöstä niinku, mä oon kotiseutu jätkä ennen kaikkea, niin musta on aina sit siistiä, kun kasataan jengiä yhteen ja muuta, mutta ehkä tää just osoittaa sen, että vaikka kasataan 25 tamperelaista yhteen, niin vieläkin mahtuu tyyppejä, ketkä ei ollut, ja homma kuitenkin hengittää äijällä niinku nätisti ja tietää, kuin hyvin Kinoksella menee. No Kinos asuu Helsingissä, mutta niin asuu Silkin Pehmeenkin ja SP oli trackilla kuitenkin. Ja. Et en tiedä. Mut iso kaupunki, paljon tekijöitä, mutta et miten saisi paremmin? Unity nousee. Mä en tiedä. Niin, mutta olisikin hauska, että paljon tekijöitä, koska en mä esimerkiksi, niin kuin, en mä osaisi nimetä varmaan edes niin kuin 10 tamperelaista räppäriä. Niin kuin, aktiivista tamperelaisen räppäriä, että jotenkin jos lähtee tuolta kaivamaan niin kuin, ei niin aktiivisia, niin joo. Mut joka tapauksessa. Mä uskon, että Timsiä lasketaan. On siellä niin kuin Tampereella on kovin niin kuin pinnan alla. Shout out Satu Setä Sante, se on meiltä päin, tiedätkö. Mä en tiedä, tiedättekö se, mutta SoundCloudissa on boomannut, tiedätkö. Okei. Okay. Siinä on kyllä äijä niin kuin osa räppää, että on niin kuin multiriimejä ihan hullui läppiin, mutta se on siellä edelleen homeboysien kanssa vissiin. No mä en ollut koodissa vähän aikaa, mutta siinä on kova, mutta tollasia niitä siellä on niinku kuitenkin paljon, että on niinku sitä skilliä. Ja, no, mutta sitten ei ole vaan ehkä niinku sellaista platformia, sellaista niinku ääntä, tiedätkö. Et niinku. Joo, ja sitten se tavoitteellisuus on, niin, miten sä niin, ei kaikki haluat kiinnosta, ja mitä sä haluat tehdä. Kiinnosta. Sitten meillä on nuori jätkä, joka sanoo, että mä haluan muun muassa kaiken. Ja toiset on silleen, että mulla on fine tää cypheri tässä, freestylataan ja tota, poltetaan jointtia. On niinku, joo, ei siinä mitään väärää. On niinku kliffaa, että on niin sitten erilaista. Ja toiset dikkaa vanhaa G-Funk-vinkunaa ja toiset tekee drilliä ja ehkä ne ei aina sit löydä toisiaan. Joo, toi on vaan itselle niinku silleen, kun mulla, musan teko ei oo mulle aina niinku todellakaan hauskaa, koska niinku mä tiedätkö just, mä oon niinku niin perfektionisti, että mä saatan äänittää niitä tiedätkö niin kauan, tiedätkö, ja niinku sanoin, se Holy Onekin on niinku ollut niin vittumainen projekti kuin tiedätkö voi olla. Et ei, en mä voi sanoa, että se on niinku hauskaa, että mä oon enemmänkin ollut aina niinku
eikä salillakaan ole niin kuin aina hauskaa, mutta mä oon enemmän niin kuin tulosten perässä juoksija, tiedätkö, niin kuin, mä tykkään aina siitä lopputuloksesta, niin kuin mä sanoin, että mä en ole hedonisti sillä. Et niin kuin, että, mutta sitten nämä äijät ehkä voi olla sille enemmänkin, että ne vaan niin kuin nauttii siitä, tiedätkö, räppäämisestä. Ja kyllä sekin eikä on, se ilo. Joo, just näin. Että, no kyllä, mullakin se oli just ennen, silloin kun se lähti, niin se oli super hauskaa, mutta se tuntuu, että se on vaan kaikessa, kun hommassa tulee liian totista tai sun työtä, tiedätkö, niin ei sitä aina ole hauskaa, mutta toisaalta niinhän se ei niinku, aina tule jaksoa, joskus on hauskampaa, joskus ei, mutta siitä se on niinku kaikessa muussakin, että niinku välillä pitää tehdä asiat, missä ei tykkää. No periaatteessa niin pitkään, kun se on harrastus, niin sä voit tehdä sitä silloin, kun sä haluat, silloin se on aina hauskaa, mutta sitten kun, siis sanotaan vaikka näin, että mä, no, voidaan varmaan allekirjoittaa, että molemmat tehty musaa pitkään, se on ollut aina harrastus, on se edelleenkin parhaimmillaan kivaa, mutta joskus joku biisi on tehtävä valmiiksi, vaikka huvittaisi. Sama, että tehdään radioita ja podcastia, lähti harrastuksesta, oli kivaa, on edelleenkin kivaa, mutta joskus silleen, että kun on kauhean hektinen kalenteri ja meidänkin pitäisi olla silleen, että no nyt pitäisi saada se aika tuohon kalenteriin, että ehditään niin kuin suunnitella ja käsikirjoittaa, että ne ei se ainoastaan niin hauskaa, kun pitää kalenteri jumpata se homma läpi. Tällainen. Niin sitähän se on. Heti kun siitä tulee tavoitteellista, niin sitten tulee duuni, niin sen tulee vastuita. Nimenomaan. Niin, nimenomaan. Niin sit se jää, sit, joskus olisi kivempi pelaa pleikkariin ja tiedät, että sä hiisaa yksi ja chillata, mutta sitten ei, kun mä teen nyt mun duunit. Jep, sitä se on. No, anyway, propsit isosta Cypher-biisistä. Näitä on aina siisti seurata ja part kakkosesta sitten sillä kulmalla, että todellinen näyte, että mitä kaikkea tamperelainen räppi on. Ehkä sitten siitä on vielä enemmän tyytyväinen, mutta niin kuin magee, iso kakku kokattu siellä. Mitäs Tupi? Mulla on mun eräs suosikkiyhtyeistäni, nyt ei ole niinku ihan räppi, tai puhdas räppi juttu, mutta räppielementtejä. Eikö aitoa räppiä nyt? Ei mua kiinnosta semmoiset asiat. Taas vitsi. Niin Kuningasidea. Oho! Vanha kunnon. Vanha kunnon Kuningasidea. Monta vuotta ollut nyt niinku breikillä. En tiedä mitä kaikkea on tehnyt. Väinö on tuottanut ja kirjoittanut. Okay. Ja niin kuin tälleen näin Väinön kanssa on ollut edelleenkin paljon tekemisissä, puhutaan aika usein. Ja niin, Kuningasidea teki paluun. Ja on ollut mun aivan niin kuin lempibändejä. Ja musta, no ei Suomessa nyt kauheasti ole kilpailua tuollaista niin kuin täysin bändivetoselle musalle, missä on räppivaikutteita. Ja Polehan räppää siellä. Ja musta se on ollut aina mielenkiintoinen yhdistelmä sitä, että siellä on räppiä, ja sitten on regeetä, ja sitten on iskelmävaikutteita, ja vähän folkkia. Niin, kun se bändi on tavallaan niin monipuolinen, ja silti kuulostaa aina itseltään, niin niiden uusi biisi sisäänkirjoitettu, niin se oli musta tosi hyvä biisi, yksi niiden parhaita jopa, ja mä oon vaan vilpittömän iloinen, että ne tulivat takaisin. No niin. Ja terkut kaikille kunkuille, me paljon silloin kun omakin soul-ura alkoi, niin me tehtiin paljon keikkaa yhdessä. Joo. Tuli hengailtu ihan niin kuin tosi upeat jätkiä ja tosi hyviä soittajia. Ja sitten, jos tämä jakso tulisi nyt viikkoa myöhemmin, niin mä olisin nostanut sun biisin. Mutta nyt mä vedän sen verran nyt, että koska sinä et nosta omaa häntäisiin, niin minä nostan, että myös Kari Brädi Härkönen julkaisi uuden biisin tänään. Meillä on tänään joka on tosi hyvä. Kostinkaan veljellinen skapakaan. Niin, mä haluan antaa propsit Kostille uudesta biisistä ja myös propsit Kapalle uudesta biisistä. Unelmii, fit Janna, ulkona nyt. Kuunnelkaa nyt, supporttakaa taakka. Mun ei tarvinnut mainostaa. Minä mainostan, mä oon mainosmies. No niin. Mä mainostan mitä vaan. Kosti, kiitos. Maksat sitten, kato myöhemmin. Iso kiitos. Himmeen vierailu. Oli hieno tavata jäbä ja saada haastatella. Erinomainen edustaja tähän. Me lähdettiin veteraaneilla, kato Miklukin on nykyään veteraani, Miklu, JVG, niin saatiin nuorta voimaa hienosti ensimmäiseen kolmanteen jaksoon vielä, niin kiitos kun tulit. Kiitos, ilo oli minun puolella. Ja jäädään odottelemaan albumia, kun siihen tuolla palolla keskittyy, niin siitä täytyy tulla se movie, mitä sä toivot. Kyllä, kyllä. Hyvät Taakan naiset ja herrat, hän on Kosti, uploadit. Kiitos. Kiitän. Nähdään kahden viikon päästä. Pysykää kanavalla ja kommentoikaa.